Niin, hyvää huomenta kaikille. Minun nimeni on Vesa Hongisto, ja minulle on annettu ilo ja kunnia toivottaa teidät Museoviraston puolesta tervetulleiksi tähän tietosuojalla CAM-sektorilla suositellut toimintatavat dokumentin julkistamistilaisuuteen. Tämä asia on minulle työntekijä tärkeä ja tuttukin, koska mä johdan Museovirastossa arkisto- ja tietopalvelutosastoa, jossa siis on, sen kuuluu sen toimialaan arkeologiset kokoelmat, kuvakokoelmat, eli siellä olisi kokoelmien museoaineistoja, siihen kuuluu Museoviraston arkisto ja siihen kuuluu Museoviraston tieteellinen kirjasto. Eli toisin sanoen koko CAM-sektori on itse asiassa pienoskossa edustettuna tässä minun osastolla. Siihen sit kyllä vielä kuuluu niin asiahallintaa, tiedonhallintaa ja museoviranarkeologista kaivostoimintaa, mutta tuo alkupuoli on niin juuri sitä, mitä tänä päivänä käsitellään. Kirjastot, arkistot ja museot toimivat kulttuuriperintöalalla, mutta kulttuuriperinnön käsite on ilmeisesti lainsäätäjälle jollakin verran vieras. Ja ainakin kun EU:n yleisessä tietosuojasopimuksessa täydentävää tietosuojalakia käsitellään eduskunnan hallintovaliokunnassa, niin siellä on ihan pöytäkirjaan todettu, että kulttuuriperintöaineistojen kirjo on laaja, eikä kulttuuriperintöaineisto käsitteen ole vielä kovin täsmentynyt. Ja sen jälkeen hallintovaliokunta pohtii aineistojen saattamista yleisön saataville ja vähän myöhemmin päätyy sitten seuraavaan toteamukseen. Hallintovaliokunta toteaa, ettei sen ole mahdollista suorittaa sellaista perusteellista selvitystyötä, jota tämänkaltainen teknisesti vaativa asiakokonaisuus vaatii. Valiokunta edellyttää, että kulttuuriperintöaineistojen koskeva sääntelyn arviointi digitalisaation kehittymisen ja henkilötietojen suojan vaatimusten kannalta tulee selvittää sen vuoksi erikseen ja ryhtyä pohtimaan tarvittaessa lainsäädännön toimintapiteitä. Toistaiseksi siinä ei kyllä mainita, että kuka ja kenenkä toimisi, että koska tämä asia tehtäisiin, mutta tämmöinen toive siellä esitetään. Tietosuojallakin täydentää EU:n tietosuoja-asetusta, mutta sitä tehtäessä kansallista liikkumavaraa ei ole täysin vielä käytetty, ja itse asiassa se antaa mahdollisuuden erityislainsäädännölle vielä ottaa sitä liikkumavarasta osan hyödyksi. Ja itse asiassa tämmöisiä erityislainsäädäntöä on jo säädetty lähinnä rikosoikeuden ja prosessioikeuden puolella. Mutta sinänsä tämmöinen ei ole kovin hyvä tapa lähteä tämmöisen erityislainsäädännön, koska se sitten aiheuttaa sen, että tulee erilaisia ratkaisuja eri organisaatioille. Ja sitten on paljon organisaatioita, jotka tavallaan ei ole minkään tämmöisen erityislain piirissä. Ja sen takia tämän tyyppinen lähestymistapa, mikä nyt on otettu, eli tehdään tämmöinen yhteinen suositus, on parempi. Mä uskon, että tämä julkaisu ylipäätään omalta osaltaan selventää sitä, mitä kulttuuriperintö on, ja hyvä niin. Ja samalla tietysti on tarkoitus yhtenäistää niitä käytäntöjä ja linjata, miten näitä asetusta ja sitä täydentävää lakia käytännössä toteutetaan. Ja toivottavasti tässä nyt sitten osataan ja onnistutaan hyödyntämään se liikkumavara, mikä näissä asetuksissa on annettu, niin täysimääräisenä. Eli näillä sanoilla haluan vielä kerran toivottaa teille tervetulleeksi ja uskon, että tästä tulee hyvä päivä. Joo, hyvää huomenta minunkin puolestani. Olen Juha Henriksson, musiikkiarkiston johtaja, mutta olen täällä nyt lähinnä siinä roolissa, että toimin tänä vuonna kirjastojen, arkistojen ja museoiden yhteisen juridiikkaryhmän puheenjohtajana. Meillä kierrätetään sektorilta toiselle vuosittain tätä puheenjohtajuutta, ja tänä vuonna oli minun vuoroni. Ja olen myös vetänyt noin vuoden kestänyttä työryhmää, jossa tämä suositus on laadittu. Tämä tilaisuus siis striimataan livenä, eli täällä paikalla on kiitettävän paljon kiinnostuneita, mutta uskoisin, että verkon kautta on vielä isompi joukko, ja tämä myöskin teille tiedoksi niin tallennetaan, tämä tilaisuus, ja tallenne tulee sitten myöhemmin katsottavaksi, se julkaistaan tuolla
meidän musiikkiarkiston YouTube-kanavalla, jossa on esimerkiksi arkistoyhdistyksenkin seminaareja julkaistu. Siitä tulee kyllä tietoa sitten esimerkiksi tänne CAM-juridiikka-ryhmän verkkosivulle tulee linkki sinne YouTube-tallenteeseen. Päivän ohjelma on rakennettu niin, että tässä aluksi me, jotka olemme olleet tekemässä tätä suositusta, esittelemme sitä, sen eri osa-alueita, yleisemmin yleisiä periaatteita ja sitten mennään ihan tarkemmin, että miten tämä suositus suhtautuu esimerkiksi aineiston hankintaan, järjestämiseen ja käyttöön saattamiseen. Tässä alkuosassa, jos on joku asia niin kuin epäselvä esityksessä, että ette saa ymmärrä ihan, niin voi tämmöisiä täsmentäviä kysymyksiä esittää, mutta toivomus on, että varsinaisesti kysymys ja keskustelu käytäisiin sitten pienen tauon jälkeen, koska silloin me kaikki esityksen pitäjät olemme tässä edessä ja me voimme sitten katsoa, että kuka meistä kulloinkin sitten tähän kysymykseen vastaa, että kenen erityisalaa se erityisesti on. Tauolla ei valitettavasti ole järjestäjien puolesta mitään tarjoilua. Tuolla on toki kahvila auki, että tämä juridiikkaryhmä, kun toimii täysin vapaaehtoisin perustein, meillä ei ole mitään omaa budjettia, josta voisi tämmöistä kahvitusta järjestää. Ja tähdätään siihen, että noin 1,5 tuntia maksimissaan esitellään tätä suositusta ja sitten tauon jälkeen tosiaan kysymykset. Tässä taustalla, niin kuin Vesa jo tuossa avauspuheenvuorossaan sanoi, on tietysti tämä EU-tietosuoja-asetus, jota on alettu noin vuosi sitten Suomessakin soveltaa, ja sehän on velvoittavaa lainsäädäntöä, että se on suoraan sovellettavaa sääntelyä myöskin Suomessa, mutta sitä täydentämään on sitten laadittu kansallinen tietosuojalaki. Siinähän oli semmoinen vähän hassu tilanne, että tämä kansallinen laki tuli vasta noin 1,5 vuotta siitä, kun tämä asetus oli jo tullut voimaan, niin vasta voimaan Suomessa. Siinä on käytetty sitten sitä kansallista liikkumavaraa hyväksi ja täsmennetään ehkä jotakin asioita. Mutta nämä lakitekstit on, kansallinen laki, se itse lakitekstihän on aika niukka, että mitä se itse asiassa tarkoittaa, niin kannattaa sitten perehtyä myös alkuperäiseen hallituksen esitykseen ja sitten myöskin tuohon hallintovaliokunnan mietintöön. Niiden perusteluosiossa on sitten aika paljon avattu sitä, että mistä nyt itse asiassa tässä on kyse. Ja näitä tekstejä mekin olemme tietysti käyttäneet tätä suositusta laatiessa. Eli tämä suositus on tosiaan avoimesti ladattavissa tuolla CAM-juridiikkaryhmän sivuilta. Tässä on ollut vapaaehtoinen työryhmä, jolle suuret kiitokset kaikille tässä yhteydessä jo, että on ollut tosi hienoa, että olette olleet mukana. Itse olen sitä mieltä, että tässä kollektiivinen kirjoittaminen tuotti yllättävänkin hyvän lopputuloksen. Tässä työryhmässä on ollut siis edustusta sekä kirjasto, arkisto että museo. Sektorilla. On ollut juristeja, mutta on ollut myös tämän itse substanssin osaajia, että aika monipuolisesti, ei siis pelkästään juridiikan osaajia, vaan myös sitten sitä itse käytännön työn osaajia. Että kiitos koko työryhmälle minun puolestani. Tämä ei ole siis mikään tämmöinen käytännössääntö, virallinen käytännössääntö, joka olisi hyväksytty, vahvistettu tietosuojaviranomaisella. Tämmöiseenhän on mahdollisuus tietosuoja-asetuksen 40 artiklan mukaisesti niin kuin laatia käytännössäännöt, jotka sitten virallisesti vahvistetaan. Vaan tämä on enemmän tämmöinen suositus. Ei ole siis mitenkään meidän toimintaa sitova, eikä myöskään ole niin, että täältä saisi ihan, että kun tilanne on tämä, niin toimin näin. Että sitä on turha odottaa, että emme me pysty tarjoamaan niin kuin
tämmöisiä sääntöjä. Se johtuu ihan siitä asetuksesta itsessään, koska aina pitää tehdä sitä tarpeellisuus- ja oikeasuhtaisuusharkintaa. Ja sitten meidän aineistot poikkeaa toisistaan ja käytännöt toimii. Mutta tämä on tämmöinen pohja, jonka pohjalta sitten jokainen organisaatio voi laatia niitä omia suunnitella sitä ja kehittää omaa prosessia niin, että siinä otetaan tämä henkilötietojen suoja lain edellyttämällä tavalla huomioon. Ja tämä suositus siis keskittyy nimenomaan näihin kulttuuriperintö- ja tutkimusaineistoihin ja niiden kuvailutietoihin, että me emme käsittele tässä esimerkiksi julkisuuslainsäädäntöä, joka myös antaa sitten niin kuin tietyille viranomaisille niin kuin oikeuksia. Että tämä on nyt nimenomaan sitä kulttuuriperintöaineistoa koskevaa. Asetukseen ja lakihan sisältyy meille sitten tiettyjä erivapauksia, kun me toimitaan yleisen edun mukaisessa tai yleishyödyllisessä arkistointitarkoituksessa. Jonas Longin esityksessä varmaan tarkemmin avataan sitä, että mistä tässä on kyse. Tämä yleishyödyllinen on vielä vähän niin kuin tiukempi tulkinta. Siihen vaaditaan vähän enemmän kuin tähän yleisen edun mukaiseen. Ja sitä sovelletaan silloin, kun on kyse näistä, ennen puhuttiin arkaluonteisista henkilötiedoista, nykyään puhutaan näistä erityisistä henkilötietoryhmistä. Suosituksessa ei oteta myöskään kantaa muihin käyttörajoituksiin kuin tämän tietosuojan perusteella. Monestihan aineisto on rajoitettua esimerkiksi tekijäoikeuksien perusteella, tai jos aineiston luovuttaja on halunnut sille joitakin rajoituksia, niin näihin asioihin tässä ei otetakään kantaa, vaan keskitytään tähän tietosuojakysymykseen. Ja sitten me organisaatiot, meillähän on sitten asiakasrekistereitä käyttäjistä, meillä on ehkä rekistereitä luovuttajista, lahjoittajista, meillä on oman henkilökunnan henkilötietoja, näihin tässä ei myöskään oteta kantaa. Näihinhän ei sitten samalla tavalla ne poikkeukset myöskään sovellu, jota asetus ja tietosuojalaki antavat nimenomaan kulttuuriperinnön käsittelyyn. Eli näihin joutuu sitten jokainen myöskin itse laatimaan ne prosessit, että näitäkin asiakastietoja, lahjoittajatietoja käsitellään niin kuin tietosuojalain mukaisesti. Et pääosin tätä ei käsitellä tässä meidän suosituksessa. Etukäteissuunnittelun merkitys kasvaa asetuksen myötä. Kyllähän tähän mennessäkin on tietysti toimittu niin, että tietosuojaa on noudatettu, mutta nyt meidän täytyy entistä enemmän olla etukäteen tietoisia, mitä me teemme. Meillä on osoitusvelvollisuus olemassa, että noudatetaan asetusta, ja sitä varten niin kun täytyy sitten tuottaa riittävästi informaatiota. Jos me tehdään valintoja, että nyt on kyse merkittävästä kulttuuriperinnöstä ja sen takia tässä aineistossa niin kun on tarpeen säilyttää henkilötiedot, muuten sen kulttuuriperintö- tai tutkimusarvo alenee, niin meidän täytyy dokumentoida näitä asioita entistä aikaisempaa ehkä paremmin. Silloin meidän on helppo sitten, jos joku kysyy, että miten tämä nyt meni, niin kun meillä on dokumentaatio, niin meidän on helppo sitten täyttää se meidän osoitusvelvollisuus. Tämä meidän dokumentti jakautuu siis tämmöiseen yleiseen johdanto-osaan, jossa kerrotaan oikeastaan niitä asioita, mitä minä tässä nyt kerroin, että mihin tämä dokumentti on tarkoitettu, ketkä sitä on tehnyt. Sitten on tämmöinen laajempi luku, jossa käydään sitten näitä asetuksen ja lainsäädännön keskeisiä periaatteita ja lähtökohtia. Tätä lukua kohta Jonas Long esittelee. Sitten meillä on erityisesti aineiston hankintaan, luovutuksiin, niiden niin kuin tietosuojakysymyksiin keskittyvä luku. Kristina Linnavaara kertoo
siitä tarkemmin. Sitten on järjestämiseen, luettelointi ja kuvailuun keskittyvä luku, jota esittelen itse tässä aamupäivän aikana. Ja sitten vielä iso kysymys on tietysti tämä käyttöön saattaminen, että miten niin kuin tietosuoja vaikuttaa siihen. Ismo Malinen on luvannut esitellä sitä lukua. Ja tosiaan, jos et ole vielä sitä suositusta ladannut sieltä netistä, niin käykää se lataamassa ja tutustukaa siihen. Ja niin kuin sanoin, niin se on vasta semmoinen niin kuin teidän oman organisaation suunnittelun pohja. Siellä on kuvat, pyritty selittämään esimerkiksi, mitä tämä lainsäädäntö nyt tarkoittaa käytännössä, mutta jokainen organisaatio joutuu sitten rakentamaan oma tietosuojakäytännöt sen pohjalta sitten riippuen sitten monestakin asiasta, organisaation osaaminen tietysti vaikuttaa siihen koko ja sitten aineiston minkälaista aineistoa on ja miten siinä aineistossa henkilötietoja on, niin se tietysti vaikuttaa näihin prosesseihin, miten sitä saatetaan käyttöön. Meillä on siinä kaikilla eroavaisuuksia, semmoista yhteistä, tee näin tai näin, niin semmoista ohjeistusta valitettavasti on käytännössä mahdotonta antaa. Mutta toivottavasti tästä on apua, että pääsette siinä omassa tietosuojatyössänne tämän pohjalta toivottavasti helpommin liikkeelle kuin että olisi pelkkä laki ja asetus, joista pitää yrittää kaivaa, että mitä tämä kaikki tarkoittaa. Mutta tässä oli tämä johdanto-osuus ja nyt mä päästän Jonas Longin tänne puhumaan sitten tarkemmin tuosta käsitteistä ja periaatteista. Kiitos. No niin, huomenta minunkin puolesta. Siis minä olen Jonas Long, olen Svenska litteratyrsällskapin kansliapäällikkö ja vastaan muun muassa meidän juridisista kysymyksistä ja siinä roolissa olen ollut mukana KAM Juridikkari-verkoston työssä mukana vuodesta 2012. Se, mitä minä puhun, menee vähän päällekkäin osittain siihen, mitä Juha jo toi esille, eli tämä liittyy just tähän yleisiin periaatteisiin, keskeisiin periaatteisiin, missä määrin tämä tietosuoja-asetus ja siihen liittyvä kansallinen lainsäädäntö koskee meitä kaikkia KAM-organisaatioita. Tämä on se. Ja mitkä on tavallaan ne poikkeukset, jotka on säädetty meidän varsinaisen toiminnan osalta. Ja tässähän on yksi erittäin tärkeä pointti, jonka Juha jo toi esille. Meillä on tietosuoja-asetus, on määrittelee henkilötietokäsitettä erittäin laajasti. Se on kaikkia tunnistettuun tai tunnistettavissa olevaan luonnolliseen henkilöön liittyviä tietoja. Ainoat tärkeät poikkeukset tässä, tämä koskee siis eläviä henkilöitä, ei kuolleita henkilöitä. Ja B, tämä koskee luonnollisia henkilöitä, tämä ei koske organisaatiota suoraan tai sen tyyppisiä. Toisaalta se, että joku on jo organisaation jäsen, on myös henkilötieto, selkeästi henkilötieto. Eli vaikka, kuten myöhemmin tässä selvitetään, niin meillä on erityisiä poikkeuksia KAM-organisaatioiden käsittelyn osalta, niin pitää aina muistaa, että me ei voida sanoa, että koska olemme KAM-organisaatio, lakia ei sovelleta meihin. Tämä niin kuin tällaista yksinkertaista mustavalkoista ei missään nimessä ajattelua, se ei ole mahdollista, vaan pitää kyllä lähteä siitä, että tuntee tämän tietosuoja-asetuksen ja kansallisen lain, siitä ilmenevät periaatteet ja yrittää noudattaa ne velvollisuudet mahdollisimman pitkään, niin pitkälle kuin on vaan mahdollista, ja vaan käyttää näitä poikkeuksia vaan nimenomaisesti siinä tarkoituksessa, kun ne on tässä annettu tässä lainsäädännössä, kansallisessa lainsäädännössä, koska sehän on tavallaan tämän suosituksen yksi idea,
kuten Juha sanoi, tämähän ei ole meitä sitova, mutta organisaatioita sitova. Tämä ei ole käytännössä sääntö, johon myöskään voi tavallaan vedota, jos tietosuojan viranomaiset ehkä kääntyy meidän organisaation puoleen, niin voi vedota siihen suoraan, että mehän noudatetaan näitä sääntöjä, niin kyllä tämä on ok, mutta perustelu on enemmän tällainen epäsuora, että me teemme samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Tämä on se alalla vallitseva yleinen käytäntö, ja sitä kautta sitä voisi käyttää siinä tilanteessa, jos tulee konflikteja. Kuten sanottua, ensinnäkin henkilötieto on erittäin laaja käsite, kuten mä kerroin jo. Asiakirjat, valokuvat, äänitteet, kuvatallenteet, eli periaatteessa kaikki aineistotyyppi, mitä meitä tuolta KAM-organisaatiosta löytyy, jossa on tietoja elävistä henkilöistä, ovat tyypillisesti henkilötietoja. KAM-organisaatiossa meillä on tavallaan tässä aineiston suhteen henkilötietoja kahdessa tasossa. Ne on ne henkilötiedot, jotka sisältyvät itse aineistoon, ja sitten on tietysti nämä viitetiedot, metatiedot, jotka itse järjestelyt tai käsittelyn osana lisäämme sinne. Ja niiden, mitä mä sanoisin, se vastuu ja se meidät oikeudet on aika erilaisia, jotka liittyen tähän itse aineistoon ja sitten liittyen viitetietoihin. Käsittely on, kuten tuosta ilmenee, on erittäin laaja. Henkilötietojen käsittely on kaikki, jollain tavalla ryhdytään henkilötietoihin, mukaan lukien henkilötietojen poistaminen tai tuhaamista, sekin kaikki on henkilötietojen käsittely. Lisäksi asetuksessa on määritelty myös, että asetus sovelletaan sellaiseen henkilötietojen käsittelyyn, joka on joko osittain tai kokonaan automaattista, sekä sellaiseen henkilötietojen muussa kuin automaattisessa muodossa, jotka muodostavat rekisterin osa, tai joiden tarkoitus on muodostaa rekisterin osa. No, tämäkin, tältäkin osin on aivan selvää, että se mitä me teemme on juuri tämän tyyppistä. Siis ensinnäkin nykymaailmassa tietysti suurin osa meidän työstä on digitaalisessa muodossa, mutta myös se perinteinen asioiden materiaalin aineiston järjestäminen, niin kyllä ne muodostaa erittäin nopea tai erittäin selkeästi rekisterin tässä tilanteessa. Vaikka tästä ryhmässä käytiin jonkin verran keskustelua siitä, että muodostavatko tämä aineistot tai aineistojen järjestäminen rekisteri, niin päädyimme siihen, että on kyllä selvää, että tämä on lähtökohta. Ei kannata yrittää vedota siihen, että tässä joku aineistokokoelma ei olisi muodostaisi rekisterin, jos siinä on henkilötietoja olevista ihmisistä. Mihin se ei sovellu, on niin sanottu anonyymit tiedot. Eli tietoja, jonka perusteella henkilöä ei voida tunnistaa. Mutta valitettavasti tämä on henkilötiedot ei ole pelkästään tunnistettuun luonnistoon, vaan tunnistettavissa olevaan luonnollisen henkilöön. Tämähän myös tarkoittaa sitä, että valokuvat, jossa henkilön kasvot erottuvat tai jossa hän on muuten tunnistettavissa, niin on kumminkin henkilötieto. Vaikka se tietty henkilö on kuvattu takaa, niin hänen ruumiin rakenteesta on tunnistettavissa usein. Esimerkiksi. Eli tämä anonymiteettipoikkeus, siihen pitää suhtautua isona tai pienenä poikkeuksena, siihen ei kannata, sitä ei oikeastaan kannata miettiä oikeastaan. On helpompi lähteä siitä, että meillä ei ole anonyymiä tietoja. Tämä liittyy eritoten myös siihen, että voi olla anonyymiä tietoja meidän rekistereissä, mutta ne on yhdistettävissä jonkun toisen rekisterin kanssa helposti siten, että kumminkin voidaan identifioida, kuka tämä henkilö on.
Meillä on esimerkiksi keruussa on vain anonymisoitu, että tämä on pieleveteläinen 42-vuotias puuseppä, mutta yhdistelemällä tätä tietoa muihin tietoihin, niin hän on kumminkin identifioitavissa. Niin tätä anonymiteettipoikkeusta ei kannata oikeastaan käyttää aikaa. Sitten tullaan kysymykseen rekisterin pitäjä ja henkilötietojen käsittelijä. Toimiiko CAM-organisaatiot rekisterin pitäjänä vai henkilötietojen käsittelijänä? No, yksinkertainen vastaus. CAM-organisaatiot varsinaisessa toiminnassaan, kun aineistoa käsitellään, toimivat yleisesti rekisterin pitäjinä. Eli me olemme meidän organisaatio on se, joka määrittelee henkilötietojen käsittelyn tarkoitukset ja keinot. Me määritellään, onko tämä henkilötieto kulttuurihistoriallisesti arvokasta, millä tavalla siihen on pääsyä, miten se avataan yleisölle, miten se järjestetään, miten sitä käsitellään. Se päätäntävalta on meillä. Se henkilötietojen käsittelijä on sitten käytännössä useimmiten meillä sitten joku alihankkija, joka ehkä hoitaa meidän tietojärjestelmiä tai joku muu vastaava. Tai jopa tekee sitä käytännön järjestelytyötä. Eli sikäli tämä kysymys on aika helppo. Sitten tulee kysymys siitä yhteisrekisterin pitäjyydestä. Eli kun arkisto, museo ja kirjastosektori tekee yhteistyötä esimerkiksi Finnassa tai vastaavissa järjestelmissä, niin sitten tulee kysymys siitä, että miten tämä vastuu jakautuu eri toimijoiden välillä. Ja se on aika monimutkainen kysymys ja kysymys, joka aina pitää mielessä silloin, kun tehdään yhteistyökuvioita, että pitää miettiä, että miltä osin kukin organisaatio on omalta materiaalitaan rekisterinpitäjä, miltä osin on kyse niin sanotusta yhteisrekisterinpitäjyydestä, jossa yhdessä sovitaan, päätetään tästä. Ja tämä on yksi tärkeä komponentti tänä päivänä, kun mietitään yhteistyötä, ja sitähän meidän pitäisi lisätä eri muodoissa, että saadaan ne kysymykset, jotka liittyy tähän ratkaistuun. Meillä on kumminkin henkilötietojen käsittelijän roolia voi syntyä erässä tilanteissa, ja se on aika ongelmallinen tilanne. Meillähän on kokoelmissamme vanhastaan, ja välillä tulee uuttakin aineistoa, joka on talletettu meidän. Eli meillä ei ole omistusta, meillä ei ole sitä päätäntävaltaa. Tai vaikka sitä omistusoikeutta on meille annettu, niin lahjoittaja on tehnyt erittäin tiukat määräykset siitä, että esimerkiksi hän tai hänen edustajansa on se, joka päättää, kuka pääsee materiaaliin käsiksi. No silloin tulee just tämä tulkintakysymys, että voidaanko me sanoa sitten, että olemme se taho, joka määrittelee henkilötietojen käsittelyn tarkoitukset ja keinot, jos se on tämä lahjoittaja tai tallettaja, joka sen tekee. Ja seuraava ongelma tulee siitä, että tallettaja kautta lahjoittaja, hän ei ehkä täytä niitä määrittelyä että näille poikkeuksille, mitä me ollaan käsitelty. Ja me ei voida henkilötietojen käsittelijänä vedota siihen poikkeuksiin, jotka meille on annettu kulttuuriperintöorganisaationa suoraan. Ja tästä taas seuraa se, että tällaisten talletusten vastaanottoja, siinä pitää olla erittäin varovainen ja harkita moneen kertaan, että kannattaako niitä ottaa vastaan. Mä tiedän, että tänä päivänä me ollaan muutenkin CAM-kentässä ollaan varovaisia tämän suhteen, mutta tässä on periaatteellisia ongelmia, että mihin tämä johtaa. Meillä ei ole hyviä vastauksia, mutta suositus on ehkä se, että kannattaa miettiä kahteen kertaan ennen kuin ryhtyy uusiin tällaisiin toimenpiteisiin. Sitten se vanha historiallinen aineisto, tai jossa meillä on nämä ehdot, niin miten sen kanssa käsitellään, niin se liittyy myös tähän kysymyksen asetteluun. Vielä tästä tallentamisesta ja muista näistä ehdoista, sikäli kun taustalla on tällainen toimintansa lopettanut yhteisö, tällaisiakin tapahtuksia on, silloinhan me kumminkin otamme sen rekisterinpitäjän roolin, että se tavallaan ratkaisee, tässä tilanteessa tämä ratkaisi
löydetään ratkaisu tähän. Ja tämähän on, ei ole mitenkään tavatonta, nämä talletustapaukset, tähän usein liittyy siihen, että joku yhdistys tai muu juridinen henkilö on tallettanut sitä materiaalia meille. Otetaan sitten seuraavaksi kysymys, vai oikeastaan katsotaan tästä. Palataan tähän muutenkin, mutta meillä on tietosuoja-asetuksessa tiettyjä perusperiaatteita ja minkä takia tai millä perusteella henkilötietoja saa käsitellä. Ja se tärkein niistä on lainmukaisuus. Eli lainmukaisuus tarkoittaa sitä, että pitää olla lainmukaiset perusteet siihen, että henkilötietoja käsitellään. Siitä pitää laista, joko henkilötietoasetuksesta tai kansallisesta laista, löytää laillinen peruste, että minkä takia nyt käsitellään henkilötietoja. Ja nyt puhun tässä nyt ensiksi niin sanotuista tavallista henkilötietoista, ei niistä erityistä henkilötietotyypeistä, eli arkaluontoisista tiedoista. Tietosuoja-asetuksen artikla 6 on käsittelyperusteet, pitkäliuta käsittelyperusteita, jotka liittyy moneen asiaan. Meidän kannalta se tärkein on kohta E, jossa puhutaan yleistä etua koskevan tehtävän suorittamista. No, tämä edellyttää tietosuoja-asetuksen mukaan lainsäädäntöä, eli kansallista lainsäädäntöä. Ja palaan vähän siihen myöhemmin, mitä se tarkoittaa. Sitten meillä on myös muita perusteita, joita on oikeutettu etu, jota en käsittele nyt tässä yhteydessä. Se voi liittyä esimerkiksi just siihen asiakasrekistereiden pitämiseen ja tämän tyyppisiin. Sitten meillä on myös, ja se on siellä ensimmäisenä, helposti voisi luulla, että tämä on hyvä vaihtoehto, tämä suostumus. Me kerätään suostumuksen perusteella, käsitellään niitä suostumuksen perusteella. Tässä meidän suosituksessa emme suosittele suostumuksen käyttöä ensisijaisen. Ja se liittyy siihen yksinkertaiseen tosiasiaan, että suostumus on peruttavissa milloin tahansa. Se ei oikein sovi, kun ajatellaan, että meidän toiminnan tarkoituksena on pitkäaikaissäilyttäminen, materiaalin käyttäminen tulevaisuuden ikuisuutta varten, niin se, että jos se perustuu vain pelkästään suostumukseen, niin kohta meillä kokoelmat tai tärkeitä osia niistä häviävät käytöstä, poistetaan. Niin sen takia se käsittelyperuste CAM-sektorilla aineiston ohdalla on just nimenomaan tämä yleistä etua koskevan tehtävän suorittaminen. Ja siinä meillä on sitten kansallisessa tietosuojalaissa nyt sitten määritelty näitä käsittelyperusteita. Ja siellä kohdassa 3, erityisesti kohdassa 4 on erityisesti kohdassa 4 on se poikkeus, joka liittyy meidän toimintaan. Eli tutkimusaineistoon ja kulttuuriperintöaineistoon ja näiden kuvailutietojen liittyvien henkilötietojen käsittely tarkoitusta varten, silloin niitä saa käsitellä, jos se on tarpeen ja oikeasuhtaista siihen tavoiteltuun yleiseen edunmukaiseen tavoitteeseen ja rekisteröidyn oikeuksiin nähden. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Siis tämä lakihan on myös kansallinen laki, hän ei ole mitenkään yksityiskohtainen. Miten tässä määritellään, milloin tätä tehdään ja mikä on, niin kuin Vesa Hongisto toi esille, tämähän on se suuri kysymys, että mikä on kulttuuriperintöä ja mitä ei. Ja siltä osin tämä suositushan lähtee siitä, kun mietitään näitä kulttuuriperintöä ja miksi niitä säilytetään, että tämä on asia, joka tässä sektorin sisällä me päätetään. Meillä on se tulkintaoikeus. Kukaan muu ei oikeastaan voi tulkita sitä. Me emme voi hyväksyä sitä, että sitä määriteltäisiin ulkopuolelta, kun ei ole, aina olisi lainsäädäjä. Jos lainsäätäjä määrittelisi, niin silloinhan meillä olisi tietysti. Mutta tämä tulkinta siitä, että mitä se tarkoittaa, niin kukaan muu sen määrittelisi. Ja tämähän on tietysti kysymys, joka, kuten hyvin tiedämme, niin kuin elää ajan mukana. Jos me mietitään 30-50 vuotta takaperin, mietittiin, mitä on kulttuuriperintöä, mitä on mielenkiintoista tulevaisuudelle varten tutkia, niin
eihän se ole sama vastaus kuin me tehdään tänä päivänä. Tänä päivänä meillähän on laaja ja pitää olla laaja tulkinta siitä, mitä on kulttuuriperintö. Sehän lähtee meillä muun muassa yksi määritelmä, meillä on tämä Faron sopimus, joka Euroopan neuvoston puiteyleissopimus kulttuuriperinnön yhteiskunnallisesta merkitystä, joka mukaan kulttuuriperintö tarkoittaa niitä menneisyydestä perittyjä voimavaroja niiden omistajasta riippumatta, jonka ihmisten mielestä kuvastavat heidän jatkuvasti muuttuvia arvojaan, uskomuksiaan, tietojaan ja perinteitä. Eli tämähän on erittäin laaja. Niin pitääkin olla. Eli se on se yksi asia tässä. Sitten meillä on tietysti kysymys tutkimusaineistosta, ja nähdään tavallaan, jos me puhutaan humanistisesta tutkimuksesta erityisesti, niin tutkimusaineistot ja kulttuuriperintöaineistot, niiden erottaminen kahteen selvään osioon ei ole mitenkään selvää, vaan ne hyvinkin usein myös tutkimusaineistot ovat, tai niistä tulevat ainakin ajan myötä myös kulttuuriperintöaineistoja. Tämä on kysymys, josta me ei niin hirveän paljon keskustella tässä tai puhuta tästä suostumuksesta, mutta kysymys siitä on tässä, että meidän pitää kommunikaatiossa tutkimusorganisaatioiden kanssa, korkeakoulujen ja muiden vastaavien organisaatioiden kanssa tuoda esille myös se että se tosiasia, että voi olla täysin oikeutettua, että se tutkimusmateriaali säilytetään sen jälkeen, kun tutkimus on valmistunut ja sitä materiaalia on käytetty tutkimuksen verifiointiin, niin myös ikään kuin se muuttaa muotoa ja on siirrettävissä meille pitkäaikaissäilytykseen, koska se on, voi muodostaa osaa myös kulttuuriperintöä. Jos me mennään sitten siihen määrittelyyn, joka tietosuojalain tai siis tässä hallituksen esityksen perusteella, jossa on tästä, mikä on tämä arkistointitarkoitus, tällainen, tämän pykälän mukaan arkistointitarkoitus, niin tässähän ei ole toimijoita rajoitettu oikeastaan. Tämähän voi olla paitsi me itse KAM-organisaatiot, tämä voi olla myös muu organisaatio, jossa tavallaan, jotka itse säilyttävät omaa perinnettään. Tässähän ei ole niin, mitä mä sanoin, sinne organisatoritokset, vaatimukset on aika lievät oikeastaan. Ongelma tulee vaan siinä, jonka just tulen, että nämä sitten nämä arkaluontoiset tiedot, siinä on tämä yleishyödyllisen arkistoinnin määritelmä, ja se on huomattavasti tiukempi. Ja siinä on tulevaisuudessa meillä varmaan kysymyksen asetteluja, jota pitää miettiä. Ja nyt tullaan siihen kysymykseen arkaluontoisten henkilötietojen käsittelyyn. Ja tässähän meillä on ne kuvattu. Mä en nyt lue ne kaikki, te olette varmaan perehtyneet näihin aikaisemminkin. Eli tämähän on erittäin laaja piirre, nämä erityiset henkilötietoryhmät, nämä etninen, poliittinen, uskollinen tai filosofista vakaumusta tai ammattiliiton jäsenyyttä. Ja sitten nämä geneettiset ja biometriset tiedot. Tässä tulee vielä ongelma, tulevaisuuden ongelma, jota ei ole vielä tässä käsitelty teknisen kehityksen kautta, niin kohta puolen kaikki valokuvat ovat biometrisiä tietoja, mutta me ei oteta sitä ongelmaa tällä kertaa ja ei lähdetä siitä, että sitä tulkintaa me emme missään nimessä tässä vaiheessa esitä. Terveystiedot, seksuaalinen käyttäytyminen ja kaikki tällainen. No tässä me tiedämme, että tämä on niin kuin, tässähän on käänteinen tällainen käsittelysääntö, eli tämä on kielletty, näin on kielletty, ellei ole tiettyä poikkeusta. No sitten on taas kohta, jossa meillä on asetuksen mukaan, puhutaan taas näistä yleisen edun mukaisista arkistointitarkoituksista. Eli periaatteessa EU-asetustasolla tässä on sama määritelmä kuin
kuin siinä kuudessa artiklassa. Elikkä se, mutta tässä tulee se ongelma, tai ongelma, että kansallisessa lainsäädännössä on päädytty siihen, että kun käsitellään näitä erityisiä henkilötietoryhmiä, niin tämä on, tässä, tätä tulkitaan tiukemmin. Tässä on Suomessa valittu se tie. Tässä olisi ollut mahdollista määritellä, että tämä olisi sama ryhmä kuin kun sovelletaan kuutosartiklaan. Mutta tässä Suomessa me ollaan tietosuojalaissa otettu käyttöön uusi käsite, yleishyödyllinen arkistointitarkoitus. Huomattavasti toinen sana, joka sitten sen sisältö ei ilme itse laista, vaan perusteluista. Se pitää olla toimija, jonka lakisääteinen tai sääntömääräinen, ja tämä on tietysti hyvä asia, että sääntömääräisyyskin tässä mainitaan. Eli tämä voi olla joku julkinen toimija tai yksityinen toimija, jolla on tehtävä, nimenomaisena tehtävän on tämä kulttuuriperintö, ja aineistojen tai tutkimusaineistojen tallentaminen ja saattaville saattaminen. Eli nyt puhutaan varsinaisista KAM-organisaatioista. Ja sitten vielä pitäisi olla julkisesti saatavilla oleva suunnitelma, miten tämä toiminta harjoitetaan. Eli meillä on tällainen informointien velvollisuus myös meidän toiminnasta. No mitä tämä tarkoittaa meidän kannaltahan? Tämä ei välttämättä ole mikään ongelma, mutta siitä voi seurata ongelmia pitemmän päälle näille muille organisaatioille, jotka eivät täytä näitä perusteita. Missä määrin ne voi säilyttää materiaalia, jossa on tällaista arkaluontoista tietoa. Johtaako tämä siihen, että meille tulee lisää materiaalia, joka tietysti sinänsä mukavaa, mutta vaatii resursseja. Jos me mennään vielä näihin yleisiin periaatteisiin. Meillä on tällainen, tästä johtuva, pitää olla tällainen tarpeellisuus ja oikeasuhtaisuus on edellytyksenä, kun käsitellään näitä tietoja. Eli me, kun ja tämä koskee tietysti erityisesti meidän viitetietoa. Eli tavallaan kun aineistoa kerätään tai meille saadaan se ja se järjestetään, siihen lisätään viitetietoja, niin silloin tämä tarpeellisuus ja oikeussuhtaisuus on erittäin tärkeää, että se otetaan huomioon, että mitä viitetietoja siihen lisätään. Erityisesti jos lisätään viitetietoja materiaaleja, joka tekee siitä arkaluontoisin. Ja tämä on aika monimutkainen asia tämäkin. Esimerkiksi kysymys siitä, että jos meillä on valokuvia saamelaisista kansallispuvussa, no se, että viitetietona lisätään siinä, että saamelainen kansallispuku, ja siellä on henkilökin kuvattu, niin siitähän seuraa, että nyt tästä on tehty lisäys, jossa me määritellään tietty henkilö kuuluvaksi tiettyyn ryhmään ja käsitellään arkaluontoisia tietoja. Tässä pitää nyt punnita tietysti, meillä on kaksi asiaa, mitä punnitaan, joka suosituksessa tuodaankin esille, että meillä kulttuuriperintöorganisaationa on myös velvollisuus säilyttää, saattaa käytettäväksi ja avata kaikkien ryhmien historia tässä maassa. Mehän emme voi tavallaan lähteä sellaiseen maailmaan, jossa saamelaisista ei saisi kertoa julkisesti. Sehän olisi absurdi ajatus sekin. Eli tässä tulkinnassa lähdetään siitä, että meidän pitää tulkinnassa lähteä siitä meidän tehtävästä, meidän yleisestä kulttuuriperintötehtävästä, kun tulkitaan näitä asioita.
ja tämä on tietysti, tässä pitää miettiä tarkkaan, mitä tämä tarkoittaa. Ja tässä tullaan takaisin taas siihen. Tämä suositus ei anna teille yksinkertaisia vastauksia siihen, että miten teidän pitää tehdä. Tämä antaa vain, sanotaan, työkaluja siihen analyysiin ja siihen selvittelyyn, mikä on jokainen organisaatio itse pitää kyllä tehdä. Se tietosuoja-ajatus lähtee siitä, että kuten Juha sanoi, pitää prosessit olla mietittynä ja pitää olla dokumentoituna myös. Pitää kirjata, minkä takia me tehdään eri lailla. Eli mitä me tehdään, minkä takia me tehdään näin, minkä takia meillä on kuvattu saamelaisia tai mitä tahansa. Tämä arkaluontoisuus, siihen liittyy myös, jos mennään siihen, siihen on myös artikla 10, jossa minulla ei ollut kuvaa, kysymys siitä, rikostuomiot ja rikkomuksiin liittyvät tiedot. Ja siellähän on myös rajoituksia. Me olemme kumminkin tulkinneet sitä artiklaa ja sitä lainsäädäntöä siten, että kulttuuriperintöorganisaatioissa voidaan säilyttää myös rikostuomioihin liittyviä materiaaleja, mutta siinä pitää kyllä noudattaa erityistä varovaisuutta sen suhteen, että miten niitä avataan käsittelyyn. Sitten mennään sananvapauteen. Siihen se on myös yksi käsittelyperuste, tai siis peruste, jolla voidaan vapautua, poikkeus, jolla voidaan vapautua soveltamasta tietosuoja-asetusta erittäinkin laajasti. Ja nyt käsittelen lähinnä tätä sananvapautta organisaation omalta taholta. Eli tavallaan en siitä, että missä määrin tämä meidän asiakkaiden sananvapauden käyttö antaisi meille oikeutta antaa heille materiaalia. Siihen palataan varmaan erikseen. Kysymys on siitä, että tietosuojalain 27 pykälän ja tietosuoja-asetuksen 85 artiklan mukaisesti tietosuoja-asetusta ei pääasiallisesti sovelleta, jos meillä on journalistisia tarkoituksia, akateemisia, taiteellisia tai kirjallisuuden ilmaisun tarkoituksia varten käsitellään henkilötietoja. No, tätähän myös meidän organisaatiossa tehdään. Me tehdään julkaisuja tai me tehdään näyttelyä. Avataan näyttelytekstejä. Silloin me ollaan sananvapauden piirissä. Silloin henkilö, joka kokee, että hän esimerkiksi jossain julkaisun tai näyttelyn tekstissä hänen henkilötietojaan käytetään väärin, niin hän ei oikeastaan voi tähän tietosuoja-asetukseen perustella pyytää. Meillä ei ole välttämättä korjausvelvollisuutta sen suhteen, että jos me olemme tehneet tulkintaa tähän liittyen jonkun ihmisen rooliin tai asemaan tai jotain, vaan silloin mennään sananvapauden ja sitä, miten sitä säännellään. Ja se on tietysti ihan oma laaja aihealueensa, mutta tätä kannattaa kyllä myös pitää muistissa. Mutta tässä pitää sitten tehdä selkeä rajanveto. Selkeä. Tässä tulee, siis tämähän on se helppo. Meillä on näyttely, fyysinen näyttely. Meillä on vähän tekstejä siellä. Aika helppo tapaus. Meillä on painettu kirja, erittäin helppo tapaus. Meillä on verkkonäyttely tai verkkojulkaisu. Silloin ei ole yhtä helppoa, koska se on selkeä, että tämä sananvapauspoikkeus ei koske sitä, että meillä on tietokanta netissä, jossa voit hakea materiaalia. Ja tämä tietokannan ja verkkojulkaisun rajanveto ei tietysti ole ihan yksiselitteinen asia. Mutta jos se on, sanotaanko, toimitettua tekstiä, toimitettua materiaalia, kuratoitua materiaalia, jossa on asiakokonaisuuksia, analyysiä, ja siinä on, käytetään esimerkiksi valokuvia tai henkilötietoja, niin siltä osin mun mielestämme tämän suosituksen mukaan niin sananvapauspoikkeuksen voidaan vedota. Tämä tietosuoja-asetuksen tarkoitushan on suojata rekisteröityjä. Sehän on se perusidea, minkä takia tätä asetusta ylipäätänsä on laadittu koko tietosuoja. Ja erityisesti, ja minkä takia se uusi asetus tuli, liittyy tietysti siihen, miten tietoja käsitellään digitaalisessa maailmassa. Ja siinähän meillä on sitten pitkä liuta
oikeuksia jolle rekisteröityllä on ensinnäkin se, että perustaa, että on oikeus saada pääsytietoihin. Kuka tahansa voi kääntyä myös meidän puoleen ja kysyä, mitä tietoa minusta on teidän rekistereissä. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Meillä ei ole velvollisuutta meidän omista kokoelmistaan, ellei se löydy meidän viitetiedoista, niin meillä ei ole niin kuin selvitysvelvollisuutta selvittää, että ikään kuin ryhtyä arkistotutkimuksiin, että mitä materiaalisissa aineistossa on. Mutta siltä osin, kun meillä on viitetiedoissa mainittu tai löydettävissä tietoa, niin siltä osin meillä on velvollisuus ilmoittaa tätä. Tämä tiedonsaanti oikeus koskee myös, ja tämä on vähän monimutkaisempi asia, koskee myös oikeutta saada tietoa, kuka on käsitellyt minun tietojani. Eli kuka on tehnyt tiedonhakoja, jossa minun tietojani on käsitelty, kenelle olette luovuttanut ja missä tarkoituksessa. Ja tässä tullaan, vaikka Juha sanoi, että tämä itse asiakasrekisterit ei suoraan liity tähän, tai tämä suositus ei koske näitä meidän asiakasrekisteritä, niin epäsuorasti se koskee tavallaan tätä kautta. Meillä voi olla tästä johtuen oikeutettu etu pitää asiakasrekistereitä, säilyttää ja velvollisuus jopa säilyttää logitietoja, kuka on hakenut meidän järjestelmistä tiettyjä tietoja. Tämäkin on monimutkainen kysymys, jota me ei olla suosituksessa lausuttu hirveän tarkkaan, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Koska siinä tulee taas tällainen henkilötietojen punninta, koska ne on myös henkilötietoja, se asiakkaan tieto on myös henkilötieto, että missä määrin sitä saa luovuttaa. Mutta sitten vähän helpompia asioita. Oikeustietojen oikaisemiseen, poistamiseen tai käsittelyn rajoittamiseen käytännössä aineiston osalta näitä oikeuksia ei ole. Mutta viitetietojen osalta tietysti tietojen, meillä on sama velvollisuus kuin kaikki muutkin toimijat, että jos joku ilmoittaa, että te olette nyt ihan väärin ilmoittanut, että minä olen saamelainen tai minä olen jotain sitä tai tätä viitetiedoissanne, niin, tai tässä on ylimääräistä turhaa tietoa, joka, niin teidän pitää se poistaa, niin kyllä se on, meillä on velvollisuus niin sitä poistaa. Mutta tosiaankin tällainen oikeus tulla unohdetuksi itse aineiston osalta, sellaista ei ole kyllä missään nimessä olemassa, eikä myöskään ikään kuin käsittelyn rajoittamiseen. Vielä muutama sana tästä meidän velvollisuuksista rekisterinpitäjinä. Meillä pitää olla henkilötietojen suojaamistoimet, meillä pitää olla järjestelmät, siltä osin, kun nämä digitaalisessa muodossa nämä meidän tiedot, että jossa on määritelty, kuka pääsee niihin käsiksi, että se on vain sopivan koulutuksen saanutta henkilökuntaa, jonka nimenomaisena tehtävänä on käsitellä kulttuuriperintömateriaalia, mikä myös tarkoittaa sitä, että suuremmissa organisaatioissa, jossa on ne, kaikki organisaation henkilökunta ei saa välttämättä pääsyä näihin järjestelmiin, vaan siinä pitää miettiä sitäkin, että pelkästään se, että on museovirastolla töissä, ei tarkoita, että pääsee materiaalin käsiksi, vaan se on vain ne, jolla on sen tyyppiset tehtävät museovirastossa, jolloin järjestelmät pitää rakentaa tällaisiksi. Meillä on myös tällainen informointivelvollisuus, jotta rekisteröity voi tietää, että minkälaisia, mitä henkilötietoja käsitellään yleisellä tasolla. Meillä pitää verkkosivulla tai muuten niin kuin julkisesti olla saatavilla tällainen seloste, jossa informointiasiakirjoissa kerrotaan erinäisiä tietoja siitä, minkä takia käsitellään. Ja miltä osin tällä rekisteröidyllä on oikeus
saada tietoa meiltä. Huomioon ottaa ne rajoitukset, mitä mä mainitsin, että meillä voidaan poikkeuksien perusteella vedota näihin rajoituksiin, niin kumminkin meidän pitää olla selkeästi, ja sitä on kuvattu tässä myös tässä suosituksessa. Meillä pitää myöskin olla sisäinen dokumentti, laajempi dokumentti, tämä on nyt tässä osoittamisvelvollisuus, tämä selostekäsittelytoimisto. Meidän pitää rakentaa dokumentti tai dokumenttikokonaisuus, jossa kuvataan, miten me käsitellään tietoja, minkälaisia tietoja siellä käsitellään, miten niitä luovutetaan, tällainen, ja mitkä on määräajat sen säilyttämiseen ja kaikki tällaiset. Tämä pitää olla dokumentoitu. Tämä on tällainen perusvelvollisuus. Eli periaatteessa se, kun tämä ensimmäinen tai julkisesti dokumentti pitää olla aina julkisesti saatavilla, niin tämä toinen on lähinnä tarkoitettu sitä tilannetta varten, että tietosuojan viranomaiset kääntyvät meidän puoleen, niin se pitää olla heille heti saatavilla. Ja tämähän on se suuri ero siihen vanhaan järjestelmään, jossa siinä vaiheessa, kun tietosuojan viranomaiset kääntyivät meidän puoleen, niin silloin oli mahdollisuus ruveta selvittelemään asioita. Nyt pitää olla, niin kuin, ei noudata lakia, ellei se ei ole heti valmiina. Ja tämä on se tavallaan aika haasteellinen. Tätä pitää tehdä tietysti ensin tehdä ja sitten sitä pitää päivittää tarpeeksi usein myöskin, ainakin vuosittain, mutta kuinka usein riippuu vähän tilanteesta tietysti, mutta ainakin vuosittain. Sitten on vielä tällainen vaikutusten arviointi, vielä lisätaso. Jonka mukaan tietosuoja-asetuksen mukaan vaikutusarviointi tehdään, kun käsitellään henkilötietoja, jotka aiheuttavat korkean riskin näihin luonnollisen henkilön oikeuksiin ja vapauksiin. Ja tietosuojavaltuutettu Suomessa on vielä lisännyt tähän, että sitä, kun aina kun kerää henkilötietoja muualta kuin rekisteröidyltä itseltään, niin pitää tehdä tällainen. No, pääsääntöisesti eihän me kerätään niitä tietoja myös muulta kuin siltä henkilöltä itseltään, niin sen takia meidän pitää tehdä se vaikutuksen arviointi, jokainen organisaatio. Ja tätä ei tarvitse hyväksyttää sinänsä tai lähettää tietoa viranomaisille, mutta mikäli tässä ilmenee, että tässä aiheutuu tällaista korkeaa riskiä, eikä voida myös siinä vaikutuksen arvioinnissa osoittaa, että me voidaan alentaa sitä riskiä, niin silloin meidän pitää ilmoittaa tai kuulla tietosuojaviranomaisia. Tässä tämä on niin kuin tällainen myös lisätaso tässä meidän omassa analyysissä. Meidän pitää tehdä tällainen dokumentti, joka täyttää tämän lainsäädännön vaatimukset aika yksityiskohtainen ja miettiä, että tarkkaan harkita tätä. Että mitä me käsitellään, missä tarkoituksessa, mitä meidän suojatoimenpiteet ja mitkä meidän perusteet on, jossa on ikään kuin punnittu, ja tässä ikään kuin huomioidaan aina sitä rekisteröidyn oikeuksia, mietitään, mitä ne on. Ja sitten sen jälkeen, jos joudutaan tietosuojaviranomaisen piirin puoleen kääntymään, niin sitten tietosuojavaltuutettu voi antaa meille ohjeita siitä, miten tehdään. Tämä oli lyhkäisesti tästä aiheesta. Tästä voi varmaan puhua enemmänkin, ja vastaan sitten kysymyksen muiden joukon kanssa sitten vähän myöhemmin. Kiitos. Kiitos Juunas. Tässä siis näitä yleisiä periaatteita, ja nyt vielä käydään tässä ennen taukoa vähän tarkemmin läpi sitä, että mitä tämä tarkoittaa nytten aineiston hankinnan, järjestelyn, luettelon ja käyttöön saattamisen kannalta. Eli Kristina Linnovaara niin ikään SLS:stä puhuu nyt tästä aineiston hankintaan liittyvistä tietosuojakysymyksistä. Kiitos Juha. Joo, huomenta kaikille myös minun puolestani.
Eli nyt siirrytään tästä juridiikasta vähän ehkä käytännön, enemmän käytännön asioihin, mutta tietysti tämä juridiikka on koko ajan tässä taustalla. Keskeistä ehkä tässä aineiston hankintaan ja henkilötietojen käsittelyyn olevassa esityksessä on nämä samat asiat, mitä Juunas tässä esitteli, mutta hyvä pitää mielessä siis tämä tietojen suojaaminen, ennakoiva informointi ja prosessien dokumentointi tätä osoitusvelvollisuutta ajatellen. Eli tällainen sisältö tässä esityksessä käydään läpi. Eli nämä luovutukset, tässä tulee osittain samoja asioita, mutta tästä hankinnan aineiston hankinnan näkökulmasta. Aineistohankinta perustuu organisaatiossa joko sen sääntöihin, taikka sitten lakiin, tai toiminta- ja hankintasuunnitelman mukaisesti hankitaan aineistoa. Henkilötietoja arkistoitavalla aineistolla tulee olla kulttuuriperinnöllistä tai tutkimuksellista merkitystä, kuten tässä on jo aikaisemmin kuultu, jotta voi siis käsitellä näitä henkilötietoja tietosuoja-asetuksen mukaan. Ja tämä käsittelyperuste aineiston hankinnalle on yleensä siis tämä yleistä etua koskeva tehtävä, eli arkistotarkoituksen suorittaminen. No sitten näistä luovutuksista, niin organisaation tulee informoida luovuttajia, miten organisaatio toteuttaa tämän yleisen edun mukaisen tai yleishyödyllisen arkistonnin mukaisen oikeutta luovutettavaan aineistoon sisältyviä henkilötietoja. Lisäksi tulee kertoa luovuttajalle organisaation mahdollisista lakisääteisistä tehtävistä. Eli tässä on tällainen informaatio. Informaatio on se tärkeä antaa luovuttajalle. Ja luovuttajasta tallennetaan yhteystiedot ja taustatietoja. Tämä on tärkeää, koska jos täytyy tavoittaa tekijä käyttöehtojen valvomisen takia, esimerkiksi tekijänoikeuksien valvomisen kannalta. Ja nämä luovuttajien tiedot muodostaa henkilötietoja sisältävän rekisterin, eli organisaatio on siinä mielessä rekisterinpitäjä näiden tietojen osalta. Osa näistä luovuttajien tiedoista on myös kuvailutietoja. Ja näiden tietojen käsittely ja tallennusperusteena on just myös tämä yleisen edun mukainen tai yleishyödyllinen arkistointi. Luovuttajan henkilötietoja voidaan käsitellä myös tutkimuksen tarpeita varten. Sitten itse tämä luovutussopimus. Luovutussopimukseen kirjataan aineiston näyttö- ja käyttörajoitusten ehdot. Ja myös metatietoihin kirjataan nämä samat ehdot. Ja tästä on suositus tällaisessa selvityksessä oikeuksien hallintaan liittyvät metatiedot, jonka mukaan tietysti kannattaa toimia. Siinä suosituksessa on se sähköposti, tai anteeksi, se linkki siihen selvitykseen. Lisäksi on hyvä, että sopimuksessa on vakuutus, eli että luovuttajalla on oikeus luovuttaa aineisto. Ja kannattaa myös varmistaa valtuutus perikunnilta ja yhdistyksiltä, kun on kyse luovutuksesta. Sitten, siis organisaatiollahan on osoitusvelvollisuus ja tietosuojaoikeuksiin liittyviä pyyntöjä, mikäli niitä tulee, niin tässä puhutaan siis luovuttajien pyynnöistä, mutta tämä pätee yleisemminkin, eli organisaatiolla tulee olla prosessi tietosuojaoikeuksiin liittyviin pyyntöihin ja miten ne käsitellään organisaatiossa ja kuka vastaa niistä.
Tämähän kuuluu rekisteröidyn oikeuksiin siis saada tietoja itsestään. Ja tämä prosessi tulee myös olla koko henkilökunnan tiedossa, jotta kukin voi ohjata tätä asiakasta sitten toimimaan oikein. Pyynnön tekijän henkilöllisyys on myös tunnistettava luotettavasti, jotta tietysti tiedetään, kenen tiedoista voi antaa tietoja eteenpäin. Sitten aineiston aktiivinen hankinta. Organisaatiothan ottavat vastaan aineistoja, mutta keräävät myös aktiivisesti aineistoja hankintapolitiikkansa mukaisesti. Ja aktiiviseen hankintaanhan kuuluu muun muassa dokumentointi, haastattelut, keruut, ostot ja digitaalisen aineiston haravointi. Aktiivista hankintaa suunniteltaessa tulee etukäteen miettiä ja kirjata aineiston käyttöön ja julkaisemiseen liittyvät periaatteet, ja tästä tulee informoida informantteja esimerkiksi keruun yhteydessä. Informantteja tulee myös informoida siitä, että tietoja tallennetaan ja saatetaan käyttöön yleisen edun mukaisessa tai yleishyödyllisessä arkistointitarkoituksessa. Ja mikäli organisaatiolla on tähän tarkoitukseen vakitoituja lomakkeita, niin niitä kannattaa käyttää, ja tämä tieto kannattaa olla tietysti siinä lomakkeessa. Tämän aktiivisen hankinnan kautta syntyneisiin aineistoihin liittyviä henkilötietoja avataan asiakaskäyttöön vain harkinnan mukaan. Tulee varmistaa, että kulttuuriperintö- ja tutkimusaineistoihin sisältyviä henkilötietoja ei asiattomasti luovuteta tutkijoille tai yleisölle, eikä toisaalta rajoiteta aineiston julkisuutta tarpeettomasti ylimitoitetulla suojatoimilla. Eli tässä on just tämä harkinta, josta Juunaskin puhui, jonka jokaisen KAM-organisaation täytyy tehdä siinä aina näissä eri tilanteissa. Vastaajien yhteistietoja säilytetään yhteydenottoa ja arkistointitarkoitusta varten. Mikäli keruun teema käsittelee näitä erityisiä henkilötietoryhmiä, jotka Juunas näytti tässä, niin vastaaja voi vastata keruuseen myös nimettömästi. Mutta täytyy tietysti muistaa, että aineistossa saattaa olla henkilötietoja, joista voi identifioida kyseisen henkilön. Kiitos paljon. Kiitos Kristiina, ja nyt itse tässä käyn läpi tätä järjestämistä, luettelointia ja kuvailua, joka muodostaa myös yhden luvun tästä meidän suosituksesta. Ja tämä tämmöinen järjestäminenhän on yksi niin kuin tärkeimmistä millä tätä tietosuojaa toteutetaan, koska siinä yhteydessä niin kuin tehdään sitä arviointia esimerkiksi siitä kulttuuriperinnöstä, onko tällä aineistolla nyt tutkimuksellista tai kulttuuriperintöön liittyvää pysyvää säilytysarvoa. Kun meille tulee isompi määrä aineistoa, niin eihän sitä pysty niin kuin tällaista arviota tekemään ennen kuin on katsottu tarkemmin, että mistä aineistosta nyt on kyse. Ja siinä yhteydessä sitten myös määritellään sitä käytön edellytyksiä, että onko siellä nyt tätä arkaluonteisempaa aineistoa, onko siellä semmoista aineistoa, joka voidaan helpommin saattaa niin kuin yleisesti käytettäväksi. Ja
just tässä järjestämisen ja toisaalta kuvailun aikana, niin siinä niin kuin haetaan sitä tasapainoa. Toisaalta turvataan riittävästi sitä tietosuoja näkökulmasta, toisaalta niin kuin, että voitaisiin mahdollisimman paljon tarjota käyttöön. Haetaan sitä tasapainoa, tarpeellisuus, oikeasuhtaisuus, harkintaa ja suhteessa sitten siihen meidän omaan tehtävään. Kristiinahan tuossa jo puhui, että se hankinta jo, eli me hankitaan vain semmoista, otetaan vastaan semmoista materiaalia, joka on niin kuin sen meidän oman esimerkiksi sääntömääräisen tehtävän mukaista. Esimerkiksi kun itse toimin musiikkiarkistossa, meidän tehtäväksi on määritelty Suomeen tai Suomeen liittyvä musiikki, siihen liittyvä aineisto, niin ei me oteta sitten vastaan aineistoa, joka on esimerkiksi semmoista, joka kuuluisi vaikkapa urheiluarkistolle. Että se hankintapolitiikka ohjaa sitä, mitä otetaan vastaan. Ja sitten siinä järjestämisen yhteydessä myöskin sitten tehdään sitä harkintaa. Ja että ei toisaalta rajoiteta kaikkea, että jos siellä on henkilötietoja, niin ei niin, että hui kauheeta, että nyt tämä kaikki on suljettu seuraavat 100 vuotta, vaan tehdään sitä harkintaa, että mikä on se kulttuuriperintöarvo suhteessa sitten näiden henkilöiden niin kuin tietosuojaan. Ja nämä on just niitä kysymyksiä, että me ei voida tämmöisessä suosituksessa antaa mitään yleispäteviä ohjeita, koska se riippuu täysin siitä aineistosta ja se riippuu myöskin kunkin organisaation esimerkiksi siitä omasta tehtävästä, mikä se on. Siihen liittyy esimerkiksi ikä, että mitä vanhemmista tiedoista on kyse, niin silloin yleensä se riski pienenee ja jos on 100 vuotta vanhempia, niin silloin voidaan ajatella, että nämä henkilöt nyt eivät ole enää elossa, jolloin sitten asetuskaan ei enää näitä tietoja koske, koska se tosiaan koskee vain elossa olevia. Toisaalta kulttuuriperintöarvo monesti iän mukaan kasvaa, eli mitä vanhemmasta aineistosta on kyse, niin sitä enemmän sillä monesti on kulttuuriperintöarvoa ja vastaavasti vähemmän niin kuin sitä tarvetta rajoittaa tietosuojan perusteella. Myöskin aineiston laajuus tietysti vaikuttaa siihen. Me tehdään koko ajan, meidän täytyy tehdä semmoista riskianalyysiä, että mitä riskejä me nyt aiheutetaan niille ihmisille, joiden henkilötietoja tässä aineistossa on, kontra sitten se, että mitä nyt esimerkiksi tutkimus tai kulttuuriperintö ylipäätänsä hyötyy siitä, että meillä on ne henkilötiedot siellä ja että me ehkä tarjotaan niitä käyttöön. Ja on myös henkilötietoja, jotka on yleisiä tai julkisia, että jos meillä on niin kuin julkisuuden henkilöitä, heidän henkilötietoihin osaan niistä ei tarvitse samalla tavalla, jos he on itse niin kuin esimerkiksi poliitikko on itse ilmaissut julkisesti oman poliittisen suuntautumisensa, niin se ei ole samalla tavalla silloin se poliittinen suuntautuminen rajoitettavaa kuin jos kyse on jostain puolueen rivijäsenestä vaikkapa. Ja sitten jos siellä on näitä erityisiä henkilötietoryhmiä, eli ennen puhuttiin arkaluonteisista tiedoista, niin silloin tietysti se harkinnan, silloin meillä on suojausvaatimukset on suuremmat. Meidän täytyy miettiä vielä tarkemmin. Ja tuossa tuli hankinnan yhteydessä Kristiinan esityksessä tuli jo nämä käyttö- ja näyttörajoitukset, eli se on niin kuin semmoinen keino, jolla me voidaan tätä suojaamista tehdä ajatellen aineiston käyttöä. Eli me ollaan käytetty terminologiaa, käyttörajoitus on siihen itse aineistoon kohdistuva rajoitus. Sen voi saada vain esimerkiksi tutkija hakee tutkimussuunnitelman perusteella tai
tekijäoikeuden alaista materiaalia me voidaan organisaation omissa tiloissa tarjota käyttöön, niin samantyyppistä, sillä voidaan suojata sitä enemmän kuin, että me läväytetään se niin kuin koko kansalle nettiin auki. Käyttörajoituksiahan aiheutuu paitsi juridisesti lainsäädännöstä, niin myös aineiston luovuttaja voi niitä olla asettanut aineistolle. Tietysti nykyisin ainakin yksityisarkistot pyrkii siihen, että tämmöisiä rajoituksia olisi mahdollisimman vähän niin kuin luovutussopimuksissa, koska me halutaan avata meidän aineistoa mahdollisimman paljon. Näyttörajoitus koskee sitten niihin kuvailuviitetietoihin. Nekin ovat henkilötietoja, niissäkin voi olla tosiaan, niin kuin tässä Junaksenkin esityksessä tuli ilmi, niissä voi olla niin kuin arkaluonteisia tietoja. Näyttörajoituksella kontrolloidaan sitten sitä, että miten ne itse kuvailutiedot, mitä esimerkiksi Finnassa näkyy. Finnaan ei pääsääntöisesti voi niin kuin tämmöisiä arkaluonteisia kuvailutietoja viedä, koska niitä pitäisi suojata tarkemmin. Ja tosiaan tässä pitäisi pyrkiä siihen, ettei rajoiteta niin kuin tarpeettomasti, ja järjestäminen on yksi keino. Et jos meillä on siellä sitä arkaluonteisempaa, niin järjestetään se erilleen ja sitten se vapaammin käytettävä erilleen, jolloin sitten se on helppo antaa se vapaammin käytettävä. Eikä joka kerta tarvitse niin kuin miettiä, että no voidaanko me nyt antaa tämä, kun siellä nyt oli siellä laatikossa myös niitä arkaluonteisia tietoja. Että se järjestämisellä voidaan niin kuin sekä täyttää tätä tietosuojavelvoitetta, että helpottaa sitä käyttöön saattamista. Ja tässä vielä, että se tosiaan, siihen liittyy sitten se, just nämä arkaluonteisten tietojen selvittäminen, ja tietysti siinä vaiheessa, kun niitä selvitetään, niin on hyvä dokumentoida ne niin, että me myöhemmin sitten tiedetään, että minkälaista aineistoa niin kuin missäkin kokonaisuudessa on. Tähän tietysti silloin, jos me otetaan vaikka joltain yhteisötoimijalta aineistoa vastaan, niin se luovuttaja itse ehkä tietää, että minkälaista aineistoa siellä on. Monestihan toivotaan, että se olisi meidän työmme helpottamiseksi jo jollain tavalla niin kuin inventoitu, ehkä ennakkoseulottu, mutta silloin on todella, todella tärkeää, että sen työn siellä vaikkapa luovuttavassa yhdistyksessä tekee ihminen, joka ymmärtää, mistä tässä on kyse. Ja kyllä täytyy sanoa, että tietosuoja-asia jatkossa asettaa sille suuria haasteita, että voiko vaikka yhdistys itse järjestää sitä aineistoa. Eihän heillä ole sitten kuitenkaan käytännössä sitä kykyä tehdä tätä tarpeellisuus-oikeasuhtaisuusharkintaa tai kulttuuriperintöarvon määrittämistä, että kyllä se, mä itse näen, että meidän työ sitä kautta kasvaa jatkossa, että me joudutaan enemmän tekemään sitä järjestämistä vielä enemmän sitten siellä meidän omassa organisaatiossa, jolloin sitä tekee meidän oma koulutettu henkilökunta. Ja tietysti sitten, jos meillä on 50 vuotta vanhaa aineistoa, niin siellä ei varmastikaan välttämättä ole mitään tietoa siitä, että onko siellä nyt arkaluonteisia tietoja, että vanhat aineistot on myös ongelma, että voidaanko niitä antaa sitten käyttöön, vai pitääkö ne siinä vaiheessa käydä tarkemmin läpi kuin uudemmat aineistot, jotka on sitten jo järjestetty ja kuvailtu niin, että ollaan oltu tietosuojasta niin kuin tietoisia meidän organisaatiossa. Ja tosiaan nyt kun meitä velvoittaa tämä tietosuojasääntely, niin ehkä ei kannata laittaa aineistoa järjestelmään, josta me ei etukäteen vaikkapa tiedetä, mitä se pitää sisällään, niin sitä
harjoittelijaa, joka on just tullut organisaatioon, vaan siinä täytyy olla ihminen järjestämässä, jolla on riittävä koulutus ja riittävästi ohjattu ja perehdytetty. Eihän hän muuten niin kuin tunnista sitä, että tässä on nyt jotain arkaluonteisia tietoja, miten niiden pitäisi toimia. Ja ihan fyysisestikin tietysti sitten rajoitetaan sitä, ettei siellä niin kuin arkaluonteiset aineistot ole käytävillä kenen tahansa ohikulkijan niin kuin saavutettavissa, että toimitaan järkevästi. Ja tosiaan se, että suosituksessakin halutaan painottaa sitä, ettei nyt ylireagoida tähän tietosuojaan, että hui kauhistus, tässä on nyt henkilötietoja, poistetaan nyt äkkiä, vedetään mustalla tussilla kaikki henkilötiedot yli ja nyt meillä ei ole enää ongelmaa, vaan jos sillä on kulttuuriperintöarvoa, jos sillä on tutkimuksellista arvoa, niin silloin niin kuin puntaroidaan sitä, että säilytetään kuitenkin mahdollisimman paljon, mutta se vaatii harkintaa. Ja tosiaan meillähän on varmastikin olemassa hankintaan liittyen, arvonmääritysperusteita seulontaan liittyen, niin entistä tärkeämpi on se, että niitä on kirjattu ylös. Se liittyy just siihen sitten, että jos esimerkiksi tietosuojaviranomainen kysyy, no miksi tämä on säilytetty, niin me voidaan kertoa, että me olemme näillä perusteella nyt arvioineet, että tämä on kulttuuriperinnön kannalta tärkeää säilytettävää tietoa. Ja tästä mä puhuinkin jo, että tämä kulttuuriperintöarvo, tutkimuksen arvo monesti kasvaa ajan mittaan. Toisaalta sitten henkilötietojen suojaamiseen liittyvät asiat, ehkä intressit, riskit pienenevät. Ja sen takiakin ei kannata niin kuin nyt poistaa ja yrittää tavallaan siivota ongelmat maton alle, että nyt seulotaan pois nuo aineistot, vaan yksi keino on, että jos me ei ihan varmoja olla, voidaanko me nyt niin kuin asettaa niitä käyttöön, niin jos me laitetaan ne tietyksi aikaa syrjään ja sitten vaikkapa 50 tai 100 vuoden päästä ei ole enää näitä tietosuojaongelmia niiden aineiston osalta, niin me emme ole kuitenkaan tuhonneet niitä. Ja tämä siis koskee tietosuoja, kuten tässä on tullut esille, niin paitsi itse aineistossa olevia henkilötietoja, niin myöskin kuvailutietoja, ja siinäkin kannattaa miettiä sitten, että onko tarpeen laittaa kuvailutietoihin arkaluonteista tietoa, jolloin se joudutaan asettamaan näyttörajoitetuksi, se ei voi olla esimerkiksi Finnassa silloin se kuvailutieto. Vai riittääkö se, että siellä kuvailutiedossa on semmoista niin kuin vapaammin avattavissa olevaa kuvailutietoa. Itse aineistossa on sitten ne arkaluonteiset tiedot. Silloin me saadaan ne kuvailutiedot kuitenkin julkisesti haettavaksi. Tätä kannattaa miettiä. Ja myöskin hyötyä olisi, jos pystyy määrittelemään eri tasoja just tälle näyttörajoitukselle, että jos olette uusimassa luettelointikuvailujärjestelmiä, niin kannattaa siinä pitää tämä tietosuojanäkökulma yhtenä, että niin kuin hankitaan semmoisia järjestelmiä tai asetetaan järjestelmä toimittajille semmoisia vaatimuksia, että se ei ole vain on-off, että julkinen ei julkinen, vaan siihen voidaan määritellä useita tasoja sekä organisaation sisällä että asiakkaille päin. Kiitoksia. Tässä oli minun osuuteni ja nyt vielä Ismo. Tässä osittain tuli tähän käyttöön saattamiseen liittyviä asioita, mutta nyt Ismo puhuu siitä vielä lisää. Joo, kiitos. Me ollaan tässä 1,5 tuntia melkein puhuttu, että toivottavasti jaksatte vielä kuunnella, että pidetään tämän jälkeen se pieni tauko ja sitten niitä kysymyksiä ja vastauksia.
Tosiaan, mä oon Ismo Malinen ja olen täällä Museovirastossa kuvakokoelmat yksikön päällikkönä. Ja, mä yritän puhua tietysti suht yleisellä tasolla tästä käyttöön saattamisesta, mutta ihan niin kuin oman työn takia niin esimerkit on aika paljon tietysti kuvapainotteisia. Ja peruslähtökohta on tietysti täsmälleen sama, mitä näissä aikaisemmissa esityksissä on tullut, että se harkintahan tässä on se, ja laillisuusperuste on oikeasti se tärkein. Ja tuossa kun meidän tuotoksessa, joka toivottavasti olette lukenut ja perehdytte tämänkin jälkeen sitten siihen, niin tästä käyttöön saattamisesta niin on jaettu tämä neljään lukuun. Mä olen rakentanut tätä mun esitystä myös tämän pohjalle. Osa näistä on täsmälleen samoja, mitkä noissa aikaisemmissa esityksissä on tullut, mutta ehkä pikkasen tarkemmin. Ja yksi niin kuin todella tärkeä asia tässä on tämä, että meidän omalla toiminnalla niin me oikeasti meidän täytyy huolehtia myös tässä käyttöön saattamisessa. Se on meidän niin kuin CAM-organisaatioiden yksi peruslähtökohta. Eli meidän tulee niin kuin mahdollistaa tiedon laaja saatavuus ja kulttuuriperinnön vaikuttavuus yhteiskunnassa. Ja niin kuin tietysti erityisenä niin kuin kohtana on myös tutkimuksen vapaus. Ja semmoinen niin kuin tärkeä asia tässä, kun me mietitään näitä meidän omia toimia ja miten me käytännössä sit sovelletaan tätä lainsäädäntöä ja yhteisesti ehkä niin kuin tehdään näitä meidän omia käytäntöjä. Jokainen organisaatio tosiaan sitten tekee ne omat tarkemmat niin kuin ohjeistukset ja käytänteet, niin lähtökohtana on se, että kun me nyt tätä lakia tai lainsäädäntöä sovelletaan, niin nimenomaan mikä tässä alussa tuli vasta, niin kuin esillekin, niin me luodaan sitä entistä vahvemmin alan yleisesti, voisi sanoa, hyväksyttyä toimintatapaa, ja vaikka se niin kuin ehkä viime kädessä niin kuin tuomioistuimet eri asteissa määrittelee sitten, että ollaanko me toimittu lain mukaan, mutta tällä me vahvistetaan sitä meidän omaa, sanotaan, kenttää, ja kun ajatellaan tämä meidän kaikkien yhteinen perusedellytys, niin ehkä semmoisena pääsanomana, mikä tässä mun esityksessä on, että me ei itse rajoiteta liikaa, mutta tässä kaikessa pitää muistaa se niin kuin lain niin kuin pääkohdat, että se tarpeellisuus, harkinta, riskiarviointi ja myös semmoisen, jos me puhutaan tästä yleisestä edusta tai yleishyödyllisestä arkistointitarkoituksesta, niin vastapuolella on aina sitten se yksittäisen ihmisen, voisi sanoa, etu, turvallisuus. Et näitähän me joudutaan sitten punnitsemaan, että mitä me tehdään. Mutta jos mennään tähän tutkijasalikäyttöön, niin tuossa on tietysti tämä, että vaikka niissä niin kun on henkilötietoja, niin lähtökohtana tietysti on, että meidän aineistot on niin kun julkisesti saatavilla, julkisesti käytettävissä, eli valtaosa on tutkittavissa. Mutta sittenhän meillä on, että käyttörajoitettua aineistoa, mikä tässä niin kun esityksessä tulikin. Mutta jos ajatellaan sitä niin kun, tutkijasalikäyttöä suhteessa se, mitä tuossa myöhemmin tuun käymään läpi, eli tämä vaikkapa verkossa julkaiseminen, niin siinä niin kun ei niin kun tehdä semmoisia toimenpiteitä, joilla me liikaa rajoitetaan vaikka tutkimuksen vapautta, nimenomaan sananvapautta, että tietyt asiat, että me ei kerta kaikkiaan voida sitä omalla toiminnallaan rajoittaa. Ja tuossa on tullut just monta kertaa esille tämä, että meidän omat kirjalliset niin kun, no, ohjeistukset, muut, niin tämä koskee myös tietysti tutkijasalikäyttöä, että esimerkiksi, että jos ei ole, niin kyllä niin kun vahvana suosituksena on, että kannattaa tehdä tämmöiset kirjalliset käyttösäännöt, vakiolomakkeet näitä eri tarkoituksia varten ja miettiä myös sitä käyttörajoitettua aineistoa varten. Sehän tarkoittaa, että siihen pitää olla myös omat
lomakkeet, että miten se tehdään, ja niin kuin oma prosessi mietittynä, että ei silläkään prosessilla niin kuin hankaloiteta sitä tutkimuksen vapautta. Ja tämä tutkijasalikäyttö, niin tietysti vähän organisaation koosta riippuen, niin sitähän on myös semmoinen, että jos teillä ei ole omaa, voisi sanoa, niin kuin tutkijasalia tai tilaa sitä vastaan, mutta että jos teille tulee asiakas, joka teidän aineistoa haluaa käyttää, niin silloinhan on kyse tutkijasalista, että vaikka se olisi se tutkijan huone, johon se aineisto tuodaan, että se on sen niin kuin ulkopuolisen asiakkaan käytössä siellä teidän omissa tiloissa, niin silloin voidaan puhua tästä tutkijasalikäytöstä. Ja tietysti just tuossa, mikä aikaisemmin tässä esityksessä on tullut, niin tuosta käyttörajoitusta aineistosta, niin siinäkin tietysti meidän tässä suosituksessa on tiettyjä toimintatapoja, mitä kannattaa hyödyntää, mutta jokainen organisaatio tekee sen oman niin kuin, prosessiin, että miten, mikä on mahdollista ja niin kuin, järkevää, mutta ajatuksena on tietysti, että kun on sitä käyttörajoitettua aineistoa ja jos ajatellaan sitten valokuvia, niin niissähän on tätä tiettyjä henkilötietoja käytännössä aina, mutta esimerkiksi jos voisi sanoa, että esimerkiksi miten me tehdään, niin museovirastossa, niin kyllä me hyvin laveasti tätä tulkitaan, mutta voidaan ehkä tehdä tiettyjä tarkennuksia sitten, että miten me ruvetaan niitä niin kuin käyttölupia pyytämään. Et oikeasti noudatetaan tätä lain henkeä, mutta ei rajoiteta sitä sananvapautta tai tutkimuksen vapautta. Ja yksi asia, mikä sitten tietysti kannattaa miettiä, mikä tässä taisi Juhan puheessa tulla, että kun näitä niin kuin erityisiä henkilötietoja koskevia aineistoja annetaan asiakkaan käyttöön, niin pyritään sitten minimoimaan ne riskit, että ei vaikka läväytetä niitä tosiaan siihen niin kuin isoon tutkijasaliin keskelle kaikkien nähtävistä. Että tämäkinhän on se, että riskithän on, että jos ajatellaan tämmöistä tavallisia valokuvia, niin riskit on aika pienet, mutta jos on joku yksityisarkisto, niin siellähän voi olla vaikka mitä tietoja, terveystietoja, kaikkea mahdollista tietoa, että niitä ei niin kuin sitten siellä tutkijasalissakaan tai organisaation omissa tiloissa niin anneta ihan mihin tahansa. Että nämä kannattaa jokaisen miettiä. No sitten on se iso asia, tämä verkkojulkaiseminen, ja tässä, mikä Juhankin esityksessä tuli, niin tämä ajatus siitä, että varsinkin kun julkaistaan uudempaa aineistoa, niin että onko kaikkien metatietojen julkaiseminen tarpeellista. Tämähän on sitä, kun me viedään niitä tietoja meidän omiin järjestelmiin ja sieltä sitten eri verkkopalveluihin, niin omalla toiminnallahan me tämä niin kuin pitää miettiä, että mitä me julkaistaan. Mutta tässäkin on tosiaan sitten se iso harkinta, että jos ajatellaan sitä yleistä etua, ja mä tässä yleisellä edulla niin käsitän myös tämän niin kuin yleishyödyllisen arkiston, niin jos ajatellaan niitä erityisiä henkilötietoja suhteessa tämä yksityishenkilön suoja. Ja tässä on niin kuin, muutama esimerkki vaan, mutta tätä kannattaa tosi soveltaa sitten niin kuin organisaation omiin aineistoihin. Mä niin kuin tältä meidän niin kuin KAM-organisaatioiden perustehtävältä, niin just tämä, että jos me ei julkaista tämmöistä sanotaan ajankohtaistakaan aineistoa, niin me ehkä niin kuin lavennetaan, supistetaan sitä omaa tehtäväkenttää ja vaikuttavuutta, niin kannattaa harkita. Mutta tässä tietysti on just, kohta päästään tarkemmin näihin kuin tiettyihin esimerkkeihin. Jos ajatellaan tätä esimerkkikuvaa, mikä on tuosta Turun mielenosoituksesta, niin siinähän on nimenomaan tämä miettiminen siitä, että mikä tämä konteksti on, missä tämä on otettu. Kaikki tämmöiset asiat pitää miettiä, se yleinen etu suhteessa tähän niin kuin vaikkapa näiden henkilöiden suojaan, mitä tietoja kerrotaan. Ja sitten tietysti tämä loukkaavuus, joka ei ole suoraan sit tästä niin kuin tietosuojalaista, mutta tässäkin niin kuin verkkojulkaisemisessa, jos mietitään sitä meidän omaa toimintaa, niin tässä tulee nyt sitten tietysti se
iso asia, että tietosuojalaki pätee tiettyyn pisteeseen, niin sen jälkeen on vaikkapa rikoslaki rupeaa tulemaan puheeseen, että nämä on semmoisia, mutta peruslähtökohtana, että ei omalla toiminnalla liikaa rajata sitä aineistoa, mitä me julkaistaan, mutta se pitää tehdä nimenomaan tämän harkintaperusteisesti ja riskiarviot. Sitten tämäkään ei suoraan liity tähän tietosuojalakiin, mutta rikoslain lisäksi niin kannattaa tietysti miettiä tuota kulttuurista sovinnaisuutta. Mä tuun kohta tuohon yhteen esimerkkiin. Mä otin tässä ihan tarkoituksella 1900-luvun alusta. Jos ajatellaan nyt vaikkapa sitten uudempaa kuvaa, niin alastomuus on tietysti yksi asia, että jos sanoo loukkaavuuteen tai kulttuuriseen sovinnaisuuteen, mikä kannattaa miettiä. Nämä ei tosiaan tuohon tietosuojalakiin suoraan ole, mutta pääajatus tässä on se, että siinä verkkojulkaisemisessa on monta tasoa tavallaan, mikä pitää siinä omassa harkinnassa tehdä. Ja näitä erilaisia eettisiä ohjeitahan on olemassa, että museoalallakin on omat eettiset ohjeet. Niitä kannattaa sitten tietysti soveltaa. Ja tuossa aikaisemmissa esityksissä tuli nimenomaan tämä niin kuin kirjalliset ohjeet tai se asioiden kirjaaminen, niin on se sitten museolla kokoelmapolitiikka tai eri arkistoilla hankintapolitiikat, muut tämmöiset ohjesäännöt, miten toimitaan, niin nämä julkaisemiseen liittyvät asiat kannattaa tietysti sitten kirjata sinne, ja et on se pohja sitten, mihin palata, jos ruvetaan kyselemään niitä perusteita, että millä perusteella nämä on tehty. Mutta mä tuun niihin vielä pikkasen tarkemmin. Mutta tuossa meidän niin kun suosituksessakin yhtenä lähtökohtana on kirjattu nämä journalistien ohjeistus. Ja tuossa Juunaksen esityksessä tuli tämä sananvapaus. Että sehän ei suoraan, siis sananvapauden perusteella me ei tosiaan voida vaikkapa nyt Finnaan kaikkia mahdollista tietoa julkaista. Että se ei ole se meille perusta. Mutta jos ajatellaan semmoista niin kun yleisesti hyväksyttyä niin kuin linjausta, niin tässä on aika hyvin kirjattu niitä perusteita, että mitä kannattaa miettiä, että niin kuin lähtökohtana. Ja sitten on tietysti se ikä, että jos ajatellaan vaikkapa 80-luvun kuvia, 90-luvun kuvia suhteessa 2018 kuvaan, niin silläkin on oma merkitys, mutta se pääasia on, että jokainen organisaatio tekee sen oman harkintansa. Ja tietysti nyt jo me kaikki ollaan julkaistu tai julkaistaan eri niin kuin muodoissa näitä aineistoja, annetaan käytettäväksi, niin tiettyjä, niin kuin voisi sanoa, toimintatapojahan on olemassakin, että sieltä saa semmoista linjausta. Ja tuossa tuli tuo rikoksiin liittyvät asiat, niin se on tietysti semmoinen niin kuin erityisasia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, ja sitten ne alaikäiset lapset, että on tietyt tämmöiset niin kuin erityisryhmät, jossa on, voisi sanoa, niin kuin vielä se erityissuojelu. Mutta ihan esimerkiksi siitä, että ei niin kuin itse aiheuteta sitä tavallaan meidän omalla toiminnallaan sensurointia. Tämä on tietysti niin kuin yleisesti tunnettu tapaus, ja jos seuraa tuota verkkokeskustelua, mitä lehdissä on, niin kyllähän tästä niin kuin koko ajan puhutaan. Mutta tämä vaan osoittaa sitä, että miten niin kuin sanotaan ehkä meidän sen päätehtävän kannalta, niin voidaan tehdä niin kuin ehkä virheellisiä tulkintoja ja vähän ylireagointia, mikä vaikutus sillä on. Eli just se, että jos me julkaistaan se, että silloin niin kulttuuriperinnön kannalta todella tärkeää niin merkitystä jollain aineistolla, on se aineisto siis mitä tahansa, ja me ollaan harkiten julkaistu se, niin kyllä meidän pitää sitten seistä sen takana, että se oikeasti on se meidän linja.
No sitten tuossa oli vielä tämä näyttelykäyttö, ja tämä on tosiaan se, voisi sanoa, meidän niin kuin omassa toiminnassaan niin kaikista vapainta, että miten me voidaan toimia. Siinähän nimenomaan tämä meidän niin kuin sananvapaus, tutkimuksen vapaus niin kuin pätee, että me voidaan meidän omissa tiloissa tai sitten just näissä niin kuin toimitetuissa verkkojulkaisuissa, kuratoiduissa kokonaisuuksissa, niin vapaammin sit julkaista. Ja sitten tietysti mikä koskee niin kuin sekä näyttelykäyttöä että myös sitä niin kuin vaikka verkkojulkaisemista, niin se, että jos se tieto on jo jossakin julkaistu, niin se helpottaa. Tai sitten, että mikä se konteksti on. Mutta näyttelykäyttö on tietysti tämä, että me voidaan julkaista. Mutta niin kuin tuossa meidän suosituksessakin kun on sellainen niin kirjauksena, että se tieto olisi kuitenkin oikeellista, tarkkaa, perusteltua ja oikeasuhtaista. Ja tässäkin mä tähän tarkoituksella laitoin kysymysmerkiksi vähän, että jokainen voi miettiä sitä niin kuin omaa, vaikka meidän organisaatioiden vaikuttavuutta, että mä näen, että kyllähän meillä oikeasti on se velvollisuus ottaa kantaa, ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän täytyy kertoa myös sellaisista asioista, jotka ei välttämättä niitä ihmisiä miellytä, joista me kerrotaan, mutta se on meidän velvollisuus tai organisaatioita. Mutta tässäkin sitten tietysti se, että jos tietoisesti loukataan, ja, niin silloinhan sitä oikeus viime kädessä päättää sitten, että mistä on kysymys. Vähän kuin että myös tämä perusteltu ja oikeasuhtaisuus tulee siinä. No sitten viimeisenä on tämä meidän omien kokoelmien käyttö meidän omassa viestinnässä. Että tämäkin on niin kuin, tietysti meidän itsemme hyvä muistaa, että eihän meillä ole niin kuin, oikeutta ihan mitä tahansa käyttää ja tehdä niillä ihan mitä tahansa meidän omassa viestinnässä ja varsinkin markkinoinnissa, että siinä semmoinen niin kuin, voisi sanoa, tämä koulutus on tullut tässä monessa asiassa mieleen, mutta tämä on ehkä tässä niin kuin, keskeistä, että ne, jotka tekee organisaatiossa sitä viestintää, niin tämän tietosuojan myös miettii siinä, kun valitsee niitä aineistoja, mitä viestinnässä käytetään. Ja tosiaan tuossa markkinoinnissa, niin kyllähän se on, että jos elossa olevia ihmisten niin kuin aineistoja on se sitten mitä tahansa, niin käytetään markkinoinnissa, niin lähtökohtaisesti heitä pitää pyytää siihen lupaa, että tämä on. Ja sitten tuossa on semmoisena niin kuin meidän suosituksessa, että ne kontekstitiedot pidettäisiin niiden aineistojen mukana, että ainakin kun me itse niitä julkaistaan, niin tällä me taataan ehkä paremmin se, että meidän oman tarkoituksen toteutuminen. Mutta vielä lopuksi tätä koulutusta, että sehän on se keskeinen asia, että jos ajatellaan vaikka aineistojen julkaisemista, niin kaikki, jotka niitä julkaisee tai tekee niitä julkaisupäätöksiä, on se niin kuin asiakaspalvelussa tai näyttelyissä tai verkkojulkaisemisessa, niin olisi koulutettu ja saisi sen riittävän koulutuksen ja että ymmärtää sen oman toiminnansa merkityksen. Ja niin kuin semmoisena hyvänä lähtökohtana tässä on tietysti se, että mitä vaikka niin kuin museovirastossa on tehty, että meillä on niin kuin periaatteena, että kaikki käytän tietyn verkko niin kuin tietosuojakoulutukseen, niin ainakin tietää perusasiat tietosuojasta. Mutta tämäkin meidän niin kuin suositus, niin tämähän antaa vain semmoisen niin kuin pohjan, että semmoinen, että jokainen organisaatio sitten sen pohjalta miettii ja tekee ne omat tarkemmat ohjeistukset, että miten toimitaan ja mikä on se, niin kuin voisi sanoa, linjaus siinä, että mitä voidaan vaikka julkaista verkossa. Näin. Kiitos. Kiitos Ismolle ja kiitos teille, jaksoitte istua täällä, ja nyt pidetään jaloittelutauko. Jatketaan kello 11.00 ja siinä vaiheessa viimein tekin pääsette ääneen, eli sitten voitte esittää kysymyksiä ja me parhaan kykymme mukaan yritämme vastata niihin. Mutta jatketaan 15 minuutin kuluttua.
Pidetäänkö meidän istuutta sen pöydän? No niin, jos jatketaan nyt tällä keskustelu- ja kysymysosiolla. Odotellaan hetki, että kaikki pääsee istumaan. Niin eli nyt tosiaan ideana on, että varmasti tässä on herännyt kysymyksiä joko nyt tämän seminaarin aikana tai jo aikaisemmin, kun olette miettineet näitä tietosuojakysymyksiä ja ehkä tutustuneet tähän meidän suositukseen, että nyt on sana vapaa, että mä ihan ennen kuin kiikutan mikrofonin sinne taakse, niin tässä Outi Hupaniitty, hänellä oli yksi täydennys tähän. Outi on ollut siis tässä meidän ryhmässä mukana, niin hänellä oli yksi näkökulma tähän hankintaan liittyen, niin Outi tässä alkuun esittää semmoisen kommentin ja sitten sen jälkeen aletaan jakaa puheenvuoroja. Siellä takana on ensimmäinen tulossa. Joo, mulle tuli mieleen tuossa, kun Kristiina puhui ja liittyen myös muihin näihin, että niin kuin siinä henkilötietojen, että siinä hankintaprosessissa ja ylipäätään siinä koko prosessissa sieltä niin kuin hankinnasta sinne käyttöön saattamiseen asti, niin meidän organisaatiossahan koko ajan pitää pohtia, että se täytyy integroida se ajatus siitä henkilötietojen käsittelystä ja se henkilötietojen käsittelyn mahdollistamisesta koko ajan siihen prosessiin. Ja tässä tuli just niin kuin ajatus, mulle nousi mieleen nimenomaan tämä kysymys anonymisoinnista, mikä on ollut niin kuin paljon esimerkiksi meidän organisaatiossa tapetilla, kun meille tulee tarjouksia esimerkiksi tutkijoilta, heidän keräämistä tutkimusaineistoista, ja sitten kysyy, että voiko he tarjota meille aineistoja, joita he on niin kuin anonymisoinut tai joista he on esimerkiksi luvannut niin kuin näille heidän haastatelluille, että näitä aineistoja käsitellään aina anonymisoidusti. Kun me otetaan SKS-arkistoon aineistoja, niin me otetaan niitä aineistoja meille sisään sitä varten, että me voidaan tarjota niitä siellä vähintään tutkijasalissa tai sitten laajemmin, mahdollisesti jopa verkossa, jos kaikki menee hyvin. Mutta jos se tutkija kerätessään sitä aineistoa on luvannut sille, esimerkiksi sille haastateltavalle, että kukaan ei koskaan tule tunnistamaan häntä, niin kuinka me voidaan tutkijasalissa jollekin ihmiselle sit niin kun antaa sitä aineistoa käytettäväksi? Miten me voidaan niin kun toimia niin, että tämä haastateltava, josta meillä ei ole mitään tietoa, ja tämä käyttäjä, josta siitäkään meillä ei ole kauheasti mitään tietoa, että siellä ei tapahdu semmoista tunnistamista. Eli niin kuin siinä pitää koko aika ajatella myös sitä, että mitä sille niin kuin haastateltavalle on luvattu. Eli siinä kohtaa pitää huomioida se, että mitä missäkin kohtaa siitä henkilötietojen käsittelystä on puhuttu. Eli sen takia esimerkiksi meillä on niin kuin papereissa koko aika puhutaan siitä, että informoidaan henkilötietojen käsittelystä, huomioidaan se, että niin kuin aineistossa on henkilötietoa, ja vaikka ne aineistot tulisivat meille nimettöminä, niin siellä aineistossa sisällä on henkilötietoa, ja se voi jossain tapauksissa johtaa tunnistamiseen. Mutta ne aineistot annetaan siinä muodossa, kun ne annetaan. Ja me ei pystytä niin kuin valitsemaan sitä, että kuka niitä käyttää. Se on ihan eri asia siinä kohtaa, kun se tutkija, joka on tehnyt sen haastattelun, säilyttää niitä siellä omalla kovalevyllään, omassa kaapissaan niitä haastatteluaineistoja, tekee niistä tutkimuksen. Se on paljon hallitumpi se prosessi siinä kohtaa, kuin sitten, kun ne on meidän organisaatiossa ja ne on tutkijasalikäytössä. Niin, tämä anonymisointikysymys on iso haaste. Ja
yksi vastaus siihen, mitä me SLS:ssä ollaan mietitty ja otettu käyttöön. Kysymys on siitä, että informoidaan tutkijoita siitä, että niitä ei kerätä siinä tarkoituksessa, tai ilmoitetaan näiltä, joilta kerätään, että tämä on täysin anonyymiä, koska ensinnäkin Suomen kokoisessa maassa on erittäin vaikea anonymisoida materiaalia täysin ilman, että siitä menetetään niin kuin hirveän paljon, tai siis tavallaan sen arvo vähenee aivan totaalisesti. Se ratkaisu on kyllä se, että ehdotetaan tutkijoille, että käytetään pseudonymisointia, eli ne on erikseen säilytetään ne yhteystiedot tai siis ne nimet sun muut, ja sitten on tällainen numeroavain ja että tavallaan että tämä ilmoitetaan näille tutkittaville, että nämä tiedot ei tule käyttöön, sun nimitiedot ei tule käyttöön suoraan ainakaan tässä ja nyt, että ehkä 100 vuoden kuluttua, koska sehän on se kanssa myös se tavallaan tämä aika. Niin kun Juha toi esille, tämä just tämä kysymys siitä, että voin hyvinkin ymmärtää, että ihminen tässä ja nyt ei halua kertoa omista yksityisoloistaan, mutta 100 vuoden kuluttua tämä on historiaa. Et sen takia, jotta päästäisiin tässä eteenpäin, on hyvä olla dialogit tutkijoiden kanssa ennen kuin ne rupeaa tätä materiaalia keräämään jopa. Että just tämä, että jos ne tehdään yhteistyötä niiden kanssa. Tämä vaatii ikään kuin dialogia CAM-sektorin ja tutkijoiden välillä. Joo, mä voisin lisätä niin kuin myös sen, että sehän ei ole myöskään niin kuin joko tai tilanne, että meillä on niin kuin myös semmoista ratkaisua käytetty, että kun me ollaan avoimesti avattu se CC-bailla, se tutkimusaineisto, niin siitä se on anonymisoitu, mutta se originaaliaineisto on meidän tiloissa sitten taas tutkijoiden käytettävissä. Että siinäkin täytyy sitä riskiä punnita. Että se, että se laittaa kaikille kansalle CC-bailla, niin riski on ihan toinen kuin se, että on yksi tutkija. Silloin me ei kuitenkaan rajoiteta sitä niiltä tutkijoilta, jotka tarvii niitä tietoja. Ne voi tulla silloin aina meille tutkimaan. Että tämmöisiäkin ratkaisuja on ja, mutta dialogi on varmaan, ja just se tarpeellisuus, oikeasuhtaisuus, harkinta, mutta niin kuin Outia komppaan siinä mielessä, että ei lähdetä niin kuin rutiininomaisesti kaikkea anonymisoimaan, että se silloin niin kuin menetetään se tutkimuksellinen arvo, kun puhutaan niin kuin humanistisista aineistoista esimerkiksi, mutta nyt yleisökysymyksien aika, ja tuolta takaa pyydettiin äsken jo puheenvuoroa, niin minä kiikuttelen tässä tätä mikrofonia sitten aina, niin saadaan ääni talteen myöskin tähän tallenteeseen. Joo, kiitos paljon. Olen Hannu Häkkinen Museoviraston kuvakokoelmista, ja olisin ehkä kommentoinut tai kysynyt, kun oli tavallaan hauska, kun Vesa aloitti, että lainsäätäjälle oli joidenkin käsitteiden kanssa hieman ongelmia, että mitä tarkoittaa kulttuuriperintöaineisto, niin ainakin omasta mielestäni tämä lainsäädäntö myös sisältää aika paljon epämääräisiä käsitteitä, joita toivoisin, että tällaisissa toimintatavoissa tai sitten organisaatiokohtaisissa vaikutusten arvioinnissa määriteltäisiin hieman tarkemmin, että ne on erityisesti nämä vaikka erityiset henkilötietoryhmät tai nämä entiset arkaluontoiset henkilötiedot, että tavallaan voi ihan aiheellisesti esittää kysymyksen, mitä tarkoittaa rotu tai etninen alkuperä. Onko esimerkiksi, vaikka esimerkki oli taas tämä tavallaan saamelaiset, mutta että onko esimerkiksi eurooppalainen, suomalainen, savolainen, kuopiolainen, afrikkalainen, syyrialainen, mikä näistä on suojeltava etninen alkuperää koskeva tieto. Samaa tietysti voi koskea, tavallaan saman voi myös kohdistaa näihin muihin erityisiin henkilötietoryhmiin, että onko vaikka heteroseksuaalisuudesta poikkeavat seksuaaliset suuntautumiset vain se tavallaan arkaluontoinen henkilötieto, tai onko vain sairautta eikä terveyttä koskevat tiedot. Itse olen ainakin käsittänyt niin, että esimerkiksi rotua ja etnistä alkuperää koskevaa
käsitteen määrittelyä ei suomalaisessa lainsäädännössä ja sen tulkinnassa juurikaan ole tehty. Jos mä vastaan ensin tähän kysymykseen, tämä on erittäin hyvä kysymys. Sehän on nimenomaan niin, että nämä, kaikki nämä määrittelyt näistä erityisistä henkilötietoryhmistä, ei ne koske mitään marginaaliryhmiä tai poikkeavia ryhmiä, ne koskee kaikkia. Nimenomaan just tämä seksuaalinen suuntautuminen. Meillähän ollaan keskusteltu esimerkki siitä, että jos meillä on kuva kirkkohäistä, niin siinä, sillä kuvallahan me voidaan, siinähän ehkä tulee tämä uskonnollinen dimensio, että kuuluvat kirkkoon, mutta B, myös se seksuaalinen suuntautuminen siinä, että jos mies ja nainen menee naimisiin, niin siinähän on kanssa seksuaalinen suuntautuminen. Sama koskee just tätä kysymystä etnisestä alkuperästä. Sana rotuhan on tänä päivänä, sitähän ei käytetä. Minkä takia se on tässä mukana tässä asetustekstissä, on se, että koska sitä on aikaisemmin käytetty määritteenä, niin halutaan selkeästi ilmaista, että siltä osin kun näitäkin käytetään, niin tämäkin on arkaluontoinen tieto, vaikka ne ei tänä päivänä perustu mihinkään, että kuka kuuluu mihinkin rotuun. Mutta tosiaankin just se, että etninen, onko niin sanottu kantasuomalainen, onko tämä etninen ryhmä, hyvinkin voidaan väittää, että ehkä on. Ongelmahan on vaan tässä just se, että jos me tulkitaan sitä näin, mikä on sinänsä ihan järkevä tulkinta, niin sehän tarkoittaa, että kaikki on arkaluontoista tietoa. Ja sehän ei ole tavallaan nyt ihan, miettii nyt esimerkiksi museoviraston kuvakokoelmia, niin sitten ei suomalaisista ei näytetäkään mitään kuvia varmuuden vuoksi, että kunhan ne nyt on, kuuluu hänen johonkin ryhmään. Tässä tulee kyllä taas tällainen vähän intressivertailu. Tämä liittyy myös siihen kysymykseen, joka oli tässä Isman esityksessä. Kysymys siitä, että jos on esimerkiksi kuvat julkisella paikalla, jos siellä osallistuu vappumarssiin tai jotain vastaavaa, niin silloin hän on julkisesti itse ikään kuin ilmoittanut olevansa jotain kantaa. Silloin sitä erityistä suojelun tarvetta ei ole samalla tavalla. Mutta sitten toisaalta, jos nämä kuvat on otettu kotirauhan piirissä olevassa miljöissä, niin silloin meillä on kyllä suurempi ongelma taas. Hyvää vastausta mulla ei ole, mutta olet tavallaan oikealla jäljellä kyllä. Joo, kiitos. Otetaan tästä. Ossilla oli seuraava kysymys, sitten sieltä rivin päästä seuraava. Joo, kiitos. Ossi Viita, Urheilumuseo. Kiitos ensinnäkin hyvästä työstä. Tämä suositut auttaa meitä tekemään näitä omia käytäntöjä, eli käytännössä niitä lomakkeita, joita tuossa laskeskelin, että ainakin 5 erilaista paperia on laadittava liittyen aineiston käyttöön ja luovutukseen ja sitten tämä tärkeä vaikutuksen arviointi. Erityisen hyvä asia on, että olette ottaneet selkeän kannan tähän, että kun otamme aineistoa vastaan, niin me ollaan rekisterin pitäjiä. Eli nythän on kentällä jo tehty sitä, että kun tietosuoja-asetus tuli, niin monet järjestöt on alkanut tuhoamaan passiivista aineistoa, kun siellä on käynyt lakimiehet kouluttamassa. Ja he on todennut, että se on helpoin tie. Ja meillä on ainakin ollut, kun on käynyt tuolla järjestöissä, urheilujärjestöissä, niin se, että meillä on monien kanssa jo tehty aikaisemmin luovutussopimus. Ja nyt on tulossa paljon jatkoluovutuksia. Niin me ollaan annettu ohjeeksi, että jos nyt jotain ongelmia tulee, niin te voitte vedota siihen, että teillä on luovutussopimus urheiluarkiston kanssa. Ja meille se aineisto tulee siirtymään jossain vaiheessa. Ja silloin me ollaan sen aineiston rekisterin pitäjä. Ja erityisen tärkeää tähän on tämän erityisaineiston suhteen, tämän vanhan arkaluontoisen aineiston suhteen. Että niiden säilyttäminen siellä järjestöissä tulee olemaan ongelma, ja niitä ne tulee varmasti ensimmäisenä tuhoamaan ja on jo tuhottu. Mutta sitten se pieni kritiikki. Oli tietysti toiveissa, että tämä suositus olisi mennyt yksityiskohtiin enemmän ja antanut hienoja lomakepohjia, jossa sitten käytännössä olisi tarvinnut vain nimi muuttaa sinne oman organisaation nimi
ymmärrän, että se on aika mahdotonta, mutta minkälaisen kuvan sitten antaa se, että me ruvetaan nyt kaikki väsäämään näitä omia lomakkeita? Olen paikallishistorian tutkija ja käytän monia arkistoja ja tilaan aineiston. Yhdessä mun asiakastietoja, tilaustietoja sälytetään mahdollisesti vuosi, toisessa 2 vuotta, kolmannes 5 vuotta, neljännes 10 vuotta, seuraavassa ikuisesti. Eli kyllä tämä antaa aika oudon kuvan sitten mulle, kun mä käytän näitä useita eri arkistoja. Eli tietysti jatkokehittelyä varten toivoisi, että tämäkin huomioitaisiin. Ja sitten kun mä rupean sitä tutkimusaineistoa luovuttaa eri arkistoihin, niin mä törmään mitä erilaisempiin lomakkeisiin ja käytäntöihin, että kyllä me nyt kaikki tiettyä samaa työtä tehdään, että urheilumuseokin ottaa vastaan esineitä, asiakirjoja, valokuvia, julisteita, kirjoja ja lehtiä. Ei me jokaiselle näille tehdä omia lomakkeita. Kyllä me aiotaan tehdä kaikille yhteinen lomakke näihin eri käyttötarkoituksia varten. Kiitos. Joo, kiitos. Tämä on kyllä ihan totta, mitä sanot, että tietysti tämä kirjo, lomakkeiden kirjo on varmaan sitten aika iso. Mehän ollaan ainakin arkistosektorin yhteistyöverkostossa ja muissa tällaisissa yhteyksissä käyty vähän läpi näitä lomakkeita. Et se on varmaan kyllä sellainen työ, jota voidaan ainakin, en tiedä miten yksityiskohtaisesti, mutta jonkinnäköisiä lomakepohjia varmaan olisi hyvä yhteisesti jakaa. Joo, mä voin kommentoida vielä sen verran, että me itse asiassa tuossa niin kun ryhmissähän me mietittiin sitä alkujaan, että me oltaisiin laitettu tähän niitä lomakepohjia, mutta sitten ihan tämän aikataulullisesti niin päädyttiin siihen, että tässä vaiheessa me ei sitä tehdä, mutta onhan tämä niin kun sille jatkotyöskentelylle ja työstölle tosi hyvä ajatus, että tehtäisikö me jotain mallipohjia, mutta just se, että jokainen organisaatiohan sitten katsoo niistä, että ne on niin kuin organisaatio itse hyväksyy, että me ei niin kuin semmoisia ehdottomia suosituksia, että näitä on pakko käyttää, että eihän me voida niin kuin tänä ryhmänä määritellä, että miten joku organisaatio omat lomakkeensa tekee, mutta just tämmöiset tietyt niin kuin lauseet, että mitkä on niin kuin hyvä olla samalla tavalla, että ei tule niitä niin kuin erityistulkintaongelmia, niin tämä voisi olla varmaan se meidän niin kuin ryhmän niin kuin panos siihen, että me ei tehdä sanotaan viimeisen päälle valmiita lomakkeita, mutta ne tietyt asiat, että mitä näissä lomakkeissa pitää olla ja jotkut keskeiset niin kuin asiat, valmiita tiettyjä muotoiluja, mutta että luulen, että on tälle ryhmälle sitten jatkotyöskentelyä ihan hyvä. Joo, mä voisin jatkaa, että me tosiaan, meillä oli aluksi agendalla, että tehdään lomakepohja, mutta niissä on sellainen ongelma, ihan jos tehdään valmiit lomakkeet, että tähän liittyy muutakin kuin tietosuoja, tähän liittyy luovutussopimusten ehdot ja tähän liittyy tekijänoikeus. Ja esimerkiksi tekijäoikeudellisesti meillä ollaan vähän eri asemassa lainsäädännössä, joillakin on enemmän oikeuksia, jos on esimerkiksi lakisääteinen tehtävä, vaikkapa kansalliskirjastolla on tietyt vapaakappalekirjastona tietyt oikeudet. Ja sitten vaikkapa musiikkiarkistolla on vähän erilaiset, että semmoinen niin kuin vakiolomake, joka toimisi niin kuin kokonaisuudessaan, niin sen tekeminen on aika haastavaa, jopa mahdotonta tehdä kunnolla. Mutta juuri se, että olisi ehkä vakiolausekkeet, että miten tietosuojasta informoidaan, minkälaisella lausekkeella, niin semmoisia voidaan tehdä. Ja korostaisin muutenkin, että tämähän nyt on tarkoituksella laitoin, me siihen suosituksen etusivulle, että tämä on versio 1.0, eli siihen on jo ikään kuin sisäänrakennettu se, että varmasti tätä tullaan päivittämään nyt jatkossa sitten esimerkiksi niiden kokemusten ja kommenttien perusteella, mitä nyt kentältä tulee. Mutta korostan sitä just, että kun tämä kaikki tapahtuu vapaaehtoiselta pohjalta, niin me ei ihmeisiin pystytä, että kaikki tehdään tätä oman työn ohessa ja niin kuin meidän resurssit on valitettavan rajalliset, mutta otetaan toki näitä toiveita huomioon ja tosiaan esimerkiksi joku vakiolauseke, millä
luovuttajaa informoidaan tietosuoja-asioista, niin semmoisia varmaan voidaan pyrkiä tekemään. Että esimerkiksi KAM-juridiikkaryhmän työ, vaikka tämä työryhmä tässä muodossa ehkä nyt toiminta loppu, niin juridiikkaryhmän puitteissa voidaan näitä asioita viedä jatkossakin eteenpäin. Mutta nyt... Mulla on yksi lisäkommentti tähän sun ensimmäiseen osioon, eli kysymys just siitä, nämä ensisijaiset organisaatiot, jotka luovat tämän materiaalin ja niiden ymmärrys tästä elinkaariajattelusta. Eli tietosuoja-asetushan lähtee siitä, että pitää olla suunnitelma, että mitä tapahtuu materiaalille sitten, kun sitä ei enää tarvita siihen alkuperäiseen tarkoitukseen. Ja nyt, niin kuin itse sanoit, niin nyt kaikki koulutukset tässä maassa on lähtenyt siitä, että siitä loppuvaiheessa ne pistetään silppuriin. Mutta tämähän ei ole totta, vaan nimenomaanhan se on, että sehän on kaksi vaihtoehtoa. Joko ne pistetään silppuriin tai mikäli niillä on tutkimuksellista tai kulttuurihistoriallista arvoa, niin ne voidaan luovuttaa meidän tyyppiselle organisaatiolle. Ja tätä pitäisi jotenkin, meidän pitäisi ehkä harkita vähän suuremmassa piirissä, että miten tätä markkinoitaisiin ikään kuin suomalaiselle järjestökentälle. Teillä on kaksi vaihtoehtoa, älkää nyt turhaan tuhatkaa omaa historiaanne, että te voitte olla yhteydessä seuraaviin arkistoihin ja museoihin ja kirjastoihin ja saatte sieltä neuvoa. Ja sitten me voidaan harkita, että missä määrin materiaalia voidaan ottaa vastaan. Sitten on tietysti resurssikysymys, mutta tämä on mielestäni erittäin tärkeä pointti. Joo, kiitos. Ja nyt otetaan täältä seuraava kysymys. Joo, kiitos. Mä oon Petri Minkkinen ja Museoviraston kuvakokoelmista. Mulla on tässä, oon aloittanut ihan 2 kuukautta sitten, mutta mulla on tässä pari pikaista omaa kysymystä, mutta mä oikeastaan haluaisin nyt, koska Hannu tässä otti tämän, tai esitti oman puheenvuoron tässä, niin mä haluaisin hivenen sanoa siitä sanasta rotu, koska mä oon itse teen parhaillaan semmoista tutkimusta, mikä liippaa myös tätä aihetta. Ja tästähän on tullut ongelma, koska siitä on tehty myös tämmöinen kuin yleiskäsite, joka oikeastaan ei tarkoita yhtään mitään. Sillä on käynyt vähän sama kuin kävi aikoinaan globalisaatiokäsitteelle. Se ei enää tarkoittanut yhtään mitään. Ja perinteisestihän niin kuin se pohjimmiltaan se käsite tarkoittanut sitä, että sillä arvotetaan niin kuin kahden eri etnistä ryhmää edustavan ihmisen välissä suhdetta sillä tavalla, että toinen pitää itsensä laadullisesti parempana kuin toista. Ja se on nimenomaan koskenut älykkyyttä. Ja oikeastaan tämä niin kuin perusmerkitys on jotenkin kadonnut tästä hommasta. Ja no, ei siitä sen enempää, mutta vain huomiona. Ja sitten tämmöinen niin kuin yleisempi tähän, niin kuin, tähän EU:n tietoturva-asetukseen tai säädökseen liittyen. Eli tämähän on mun mielestä lähtökohtaisesti hirveän ongelmallinen, niin kuin olette varmaan monet eri syistä sitä samaa mieltä. Mutta tämähän on kuitenkin reagointia pohjalmiltaan näiden yhdysvaltalaisten kaupallisten yritysten tuottamiin haasteisiin. Ja sen sisällä täällähän oli tämä, niin kuin, että ihmisillä on oikeus näitä poistaa näitä ja ynnä muuta, mitkä liittyy nimenomaan tähän asiaan. Mutta tässä tulee niin kuin sivuvaikutuksena tavallaan myöskin monia muita hankalia asioita. Yksi on se, että se lisää entisestään byrokratisoitumista. Ja se on erittäin suuri ongelma kaikkein pienimmille toimijoille, jotka on pieniä yhdistyksiä, joilla on resursseja vielä vähemmän. Ja että niin kuin yleistilanne on siinä mielessä semmoista hankala, mutta kun se on säädetty, niin pakkohan se on tehdä ennen kuin sitten taas tulee uusi säädös tai muuntunut säädös tai joku vastaava. Ja sitten mä esitän huomioon niin kuin tavallaan tämän kentän ulkopuolelta, poliisin piiristä. Mielestäni se kuvaa aika hyvin monia asioita. Nyt on puhuttu paljon siitä, että poliisin pitäisi julkistaa tai avata paremmin ja henkilöidä paremmin nämä heidän ilmiantajarekisterit. Eli pitäisi nimetä ja panna sinne yleisen poliisitietokantaan kaikki nämä vasikat, jotka vuotaa poliisille tietoa. Ja mun näkemys on se, että se pohjimmiltaan tämä vaatimus nousee siitä, että poliisi nyt sattuu laittamaan Vladimir Putinin nimen sinne.
Mutta olipa mikä tahansa se syy, joka sen laukaisi. Mun mielestä äärimmäisen huono niin kun esimerkki tämmöistä vaateista, mitkä tulee yhteiskunnan taholta, koska tähän tulee käytössä tarkoittamaan sitä, että poliisi ei tule saamaan enää niin kuin vasikoita ollenkaan. Ne lopettaa sen vasikoimistoiminnan, koska jos ne tekevät niin, ne tietävät, että jos poliisi, tai poliisi on aina joku vuotaa. Kaikissa organisaatioissa aina joku vuotaa. Ja silloin, kun heidän nimet tulee esille, he tietävät, että heitä lähtee pää pois. Taikka heidän lapsiltaan lähtee pää pois. Tai heidän vaimoltaan lähtee pää pois. Niin, jokainen voi miettiä itsessään, miten se liittyy tänne, mutta mielestäni se tuottaa tuo hyvin esiin tämän ongelman, mikä tähän liittyy. Ja sanotaanko vielä loppu, että siitä säädöksestä hyötyy kaikkein eniten järjestäytynyt rikollisuus, plus sitten niin kuin erilaiset hämäräherrat, tuolla harmaat eminensit erilaisissa instansseissa, joiden niin kuin tekosten paljastamiseen tarvitaan myöskin informantteja. Eipä muuta tältä erää. Lyhyesti kommentoida että toivottavasti liittyy siihen niin kuin pelkoon ja luottamukseen. Se luottamus itse asiassa, jos ajattelee niin kuin CAM-organisaatioita, niin sehän me ainakin osassa noissa niin kuin keskusteluista niin puhuttiin aika paljonkin, että meillä on tosi tärkeä niin kuin pysyvän säilyttämisen organisaatioina säilyttää myös se niin kuin kansalaisten luottamus siihen meidän toimintaan. Ja se luottamus on myös sitä, että me toimitaan vastuullisesti. Ja tämä tarkoittaa tietysti sitä, että kun me julkaistaan niitä tietoja, niin pitäähän meidän kun miettiä myös ne seuraukset. Et mä sanoisin, että Suomessa meillä on tietysti kyllä hyvä tilanne, että Suomi on turvallinen yhteiskunta, jos ajatellaan meidän aineistoja ja ne, vielä jos mennään siihen riskiperusteiseen harkintaan, niin kun, no, arkistoissa ja on tietysti museossakin on monen tyyppistä aineistoa, mutta keskimäärin niin se on kuitenkin pieni riskistä verrattuna vaikka johonkin terveystietoihin tai muihin, mutta että sehän on totta, että pitäähän meidän sitten miettiä, että kun me julkaistaan vaikkapa kuvia ja tässä, tai sitten jotain muita metatietoja yksittäisestä ihmisestä, että mitä se voi merkata sille tulevaisuudessa. Mutta tosiaan tämä, mitä Juunaskin tuossa toi, mitä itse omassa esityksessä unohdin sanoa, niin se, että jos ihminen tuo sen, ilman että mennään tähän rotukeskusteluun, mikä on tietysti mielenkiintoinen, mutta sen vaikka oman poliittisen tai sukupuolisen niin kuin suuntautumisen tai minkä tahansa tämmöisen erityisen henkilötiedon julkisesti esille vaikkapa julkisuudessa, mielenosoituksessa tai sitten torilla muuten, niin kyllä se on silloin tieto, mitä me voidaan myös lähtökohtaisesti julkaista, mutta semmoinen niin kuin harkintahan siinäkin pitää sitten tehdä, että mikä on se meidän niin kuin määrittelemä etu. Joo, tuo luottamus on erittäin hyvä esimerkiksi niin kuin oman organisaation näkökulmasta, että jos me emme ole luotettava toimija ihmisten silmissä, niin emme me saa luovutuksia enää jatkossa. Että jos syntyy sellainen mielikuva, että joo, viekää vaan musiikkiarkistoon, mutta sieltä ne levii sitten nettiin ja ihan joka puolelle niin kuin kaikki, niin eihän siitä toiminnasta tule mitään. Eli se on yksi näkökulma, että toki toimitaan niin kuin lain ja muiden säädösten mukaisesti, mutta sen lisäksi toimitaan niin, että siitä syntyy sellainen luotettava kuva ulospäin. Ja se on varmaan meille kaikille, joilla suurella osalla ei ole mitään tämmöistä lakisääteistä asemaa, että esimerkiksi niin kuin vapaakappaleet on luovutettava, siinä ei ole vaihtoehtoja, kun laki niin määrää, mutta meille aineistot tulee vapaaehtoisina luovutuksina. Se on niin kuin yksi näkökulma, mitä itse asiassa tässä suosituksessa on tavallaan sivuttu, mutta sitä ei ole ehkä suorasanaisesti siinä välttämättä tuotu niin selkeästi esille. Mutta toki sitä laatiessa me ollaan lähdetty siitä, että toimitaan paitsi lain mukaisesti, niin myös luotettavasti niin kuin ihmisten silmissä.
lisää. Mä voisin sanoa joo. Tässä vaan, että mä muistuttaisin siis, että tässä ehkä byrokratia on lisääntynyt, mutta sinänsä hän meillä on ollut henkilötietolainsäädäntö aikaisemminkin, ja tämähän on hirveän tärkeää just tämä, mistä on puhuttu, tämä luottamus, että se säilyy, ja tämähän ainakin omasta mielestäni, että tämä on ollut tällainen ehkä niin kuin muistutus vaan siitä, että täytyy olla nämä kaikki asiat järjestyksessä, mutta niin kuin sanottu, nämähän on henkilötietoihin liittyvät asiathan ei ole mitenkään uusia meille KAM-organisaatiossa. Takana on seuraava kysymys. Hetki vaan tuon mikrofonin. Joo, kiitos paljon. Toivottavasti nyt ei vielä muilta kysymysvuoroja, mutta siinä on yleensä vaan, jos on vaikka nyt aineiston järjestämisestä tai luetteloimisesta tai muusta, niin esimerkiksi jos aineistoja niin kuin fyysisesti erotetaan toisistaan tuon niin kuin vaikka käyttörajoituksen perusteella, niin en muista kuinka tuossa toimintatavoissa nyt korostetaan niin kuin provenienssin tai sisäisen järjestyksen säilymistä, koska nämä käyttörajoitukset on aina määräaikaisia, että periaatteessa pitäisi olla sit vakiintunut käytäntö myös sille, että vaikka kirjoitetaan sen aineiston yhteyteen, että käyttörajoitus perustuu sille ja tälle. Ja varmaan nyt sitten tietysti, jos esimerkiksi jossain digitaalisissa kokoelmahallintajärjestelmissä olisi mahdollista rakentaa niin kuin tavallaan ajoitettu toiminto sille, mikä tavallaan automaattisesti se käyttörajoitus raukeaa jonkun tietyn ajan jälkeen, niin aina tietysti sen käyttörajoituksen yhteyteen olisi varmaan hyvä kirjoittaa arvio siitä, että mikä sen käyttörajoituksen määräaika on. Ja siinä sitten varmaan voisi tulla myös yhteiseen keskusteluun, että minkä perusteella se sitten arvioidaan, että onko se niin kuin, onko meillä suurin piirtein kaikilla samat, että onko se ihmisen keskimäärinen elinaika vai onko se nyt se 100 vuotta vai 110 vuotta vai mitä se on, mutta että tällaisia asioita nyt tietysti tulee siinä sitten huomioitavaksi. Vaikka siihen Finnan julkaisuukin liittyen, niin on tietysti harmi, että nyt tosi moni kokoelmahallintajärjestelmä perustuu sellaiselle on-off-julkaisemiselle, että käyttö- tai näyttörajoitettu tieto ei julkaista ollenkaan, koska se tietysti oikea käytäntö olisi, että meillä lukisi vaikka sisällönkuvauskentän kohdalla, että tämä sisältää käyttörajoitettua tietoa sillä perusteella, ja se on sitten käyttöluvan mukaisesti sitten saatavalla vaikka tutkijasalissa nähtäväksi tai jotain vastaavaa, mutta mä kommentoin nämä ja sitten varmaan syntyy keskustelua, sitten voi vaikka kommentoida jotain muutakin. Oliko teillä edessä? Niin, tämä kysymys, siis sä toit esille tavallaan yksi seuraus tästäkin lainsäädännöstä on just se, että me tarvitaan pidemmän päälle just järjestelmiä, joissa tätä voidaan tehdä nimenomaan automatisoida tai ainakin puoliautomatisoida tätä jakoa siihen, että onko nämä tiedot näyttö- tai käyttörajoitteisia. Tätähän työtä on jo aloitettu, mutta eihän tässä vielä olla maalin päästy sillä kohtaa. Sehän on aika monimutkainen kysymys, siihen on liittynyt monta tasoa siihenkin, mutta kyllähän se on selvästi, kun tämä asetushan lähtee siitä, että pitää olla hallinnolliset ja tekniset keinot käytettävissä siihen, että noudatetaan tätä asetusta, niin kyllähän se on nimenomaan just tämän tyyppisiä ratkaisuja, joita on pakko ottaa käyttöön. Ja siitä seuraa taas se ongelma, joka oli tässä esille, että miten nämä pienimmät organisaatiot pärjää tässä kentässä, niin se on aika haasteellista. Kyllä tässä on... Tämä voi johtaa siihen, että tavallaan ihan pienimmät arkistot ei oikein pysy perässä. Ja siinä niillä tulee ongelmia. Ja tässä pitää myös erottaa käytön rajoittaminen ja sitten sen näytön rajoittaminen. Eli käytön rajoittaminen siinä mielessä, että ne asiat, mitkä sovitaan esimerkiksi luovuttajan kanssa luovutussopimuksissa määräaikaisiksi, siis se, että
että tämä ja tämä osa aineistosta on tällaisella ja tällaisella lupaprosessilla rajattu tällaiseen käyttöön määräajaksi. Että ainakin niin kuin meidän organisaatiossa nykyisin kaikki käyttörajoitukset on määräaikaisia. Totta kai meillä on vanhastaan semmoisia käyttörajoituksia, jos ei ole määräaikaa, mutta enää ei tehdä sellaisia. Ja sitten on erikseen nämä tietosuojasta tai esimerkiksi tekijänoikeuslainsäädännöstä johtuvat rajoitukset, jotka on semmoisia, että tietyn aikaa esimerkiksi aineistoa ei voi pistää vapaasti verkkoon. Tekijänoikeudesta johtuvat rajoitukset on helposti määräaikaisesti määriteltävissä, kun taas henkilötietojen suojasta johtuvat on hankalammin määriteltävissä ihan jo sen takia, että ihmisten kuolinaikat eivät ole aina tiedossa. Ja myös sitten se, että vapautuuko kaikki aineisto saman tien, kun joku henkilö kuolee, koska siellä voi olla kolmansien henkilöiden henkilötietoa. Ja miten tämä teknisesti toteutetaan, niin se on just sitten se, mistä Juunas tässä puhui. Eli nämä kaksi asiaa pitää pitää tässä näin nyt niin kuin erillisenä. Ja mitä tässä aikaisemmin puhuttiin siitä aineiston järjestämisestä, niin siinä on taas sitten se, että mitä siellä nyt sitten järjestetään erikseen. Että järjestetäänkö se aineisto, missä on sitä arkaluontoista henkilötietoa. Ja miten sitä on sitten esimerkiksi niistä luovutussopimuksissa sovittu. Ja mitä siellä on niin kuin esimerkiksi luovuttaja tunnistanut, että okei, tässä aineistossa on arkaluontoista henkilötietoa. Eli sekin on sitten hyvin organisaatiokohtaista. Sitten kulttuuriperintöorganisaatiosta ja siitä heidän hankinnastaan, siitä, että minkälaista aineistoa sinne tulee, että minkä tyyppistä aineistoa siellä sitten niin kuin hankintaprosesseissa tunnistetaan, että okei, nyt tähän kiinnitetään huomiota, tästä keskustellaan luovutusprosesseista, tätä tunnistetaan aineistoa inventoitaessa, järjestettäessä, tätä erotetaan siihen asiakaspalveluprosessissa huomioitavaksi. Mä ihan lyhyesti vielä mainitsen, että tosiaan mekin tässä suosituksessa viitataan tähän KDK:n puitteissa pari vuotta sitten tehty oikeuksien hallintaan liittyvät metatiedot suositukseen, että siellä on semmoisia yleisiä periaatteita, joita kannattaa alkaa käyttää jo nyt, vaikka ei olisi niin kuin järjestelmä sisäänrakennettu tämmöistä mahdollisuutta automaattisesti tehdä näitä näyttö- ja käyttörajoituksia, mutta että jos jo nyt aletaan niin kuin koodata esimerkiksi käyttöehtoja semmoiseen muotoon, että ne on myöhemmin koneluettavissa, niin niitä ei tarvitse sitten enää tehdä uudestaan, kun otetaan uusia järjestelmiä käyttöön. Mutta vien sinne taakse mikrofonin. Susanna Eklund Kansalliskirjastosta. Mä ajattelin oikeastaan antaa äänen tuonne meidän etäyhteysosallistujille, koska tänne on tullut aika paljon kommentteja nyt, jos sopii. Eli täällä on osa varmaan siis nyt käsiteltykin, mutta mä luen nyt näitä, mitä täällä on. Eli paikallisten kotiseutujärjestöjen arkistojen pyörittäjät ovat osin oikeuskelpoisia rekisterinpitäjiä, osin eivät. Myöskin verkkotoimintataito on kirjavaa. Kotiseutuliiton osallistuminen on välttämätöntä, jotta käytäntöjä saadaan turvallisiksi. Ja sitten tuli tämmöinen, että erittäin hyvä kommentti tuo toive lomakemalleista urheilumuseon edustajalta. Sitten on tämmöinen, että voiko selosteen ja informointi asiakirjan yhdistää? Voisiko samaan asiakirjaan yhdistää myös prosessit luovuttajien tietosuojaoikeuksiin liittyville pyynnöille ja poisto- ja korjausvaatimusten käsittelylle sekä ohjeet käyttölupien hakemiseksi? Täällä on useita, haluatteko te vastata näihin niin kuin yksi kerrallaan vai luenko me nämä kaikki eka? Mitä täällä on? Täällä on aika monta kysymystä. Luenko me kaikki?
Jos aloitetaan siinä lopusta kysymys siitä, että voidaanko näitä yhdistää tätä informointivelvollisuutta, joka avataan ikään kuin kaikille käyttäjille, ja siitä tähän tämä sisäinen, hetkinen, mikä se nimi nyt sillä oli, selostekäsittelytoimista, niin käytännössä ei välttämättä, koska siinä selostekäsittelytoimista siellä pitää kuvata muun muassa sitä, miten tämä tietoturva on hoidettu organisaatiossa, ja sitä tietoa ei taas ole hirveän järkevää julkaista koko maailmalle, koska silloin se ei kyllä toimi, tietoturva ei enää toimi. Eli ei, vaan kyllä tässä tarvitaan ikään kuin kahta eri asiakirjaa käytännössä, kyllä. Sitten se ensimmäinen kysymys siitä kotiseutuyhdistykset, ja tässä me ollaan takaisin taas tässä kysymyksessä niistä yleiset etua palvelevista arkistoista, jotka ei välttämättä ole tällaisia, joilla ei ole oikeutta käsitellä näitä arkaluontoisia tietoja, että mikä niiden rooli on tulevaisuudessa ja miten me hoidetaan tämä. Tämä on iso haaste kyllä tässä, että koko tämä suomalainen kansallisyhteiskunta, kaikki ne organisaatiot, kotiseutut ja muut, joilla on valtavasti historiamateriaalia, että missä määrin he voivat säilyttää sitä, ja missä määrin tämä johtaa siihen, että meille tulee, tälle ammattilaisorganisaatiolle tulee enemmän materiaalia taas. Tämä on niin kuin haastekysymys. Tämä lomakekysymyshän vastattiin, oliko sen siinä muuta vielä? On täällä muutakin. Mä luen lisää. Eli onko Suomessa CAM-organisaatioissa yleisesti käytetty anonymisointia tai pseudonymisointia? Onko esimerkkejä tästä? Niin, joo, toi tietoarkisto, Tampereen tietoarkisto on käyttänyt sitä aika paljon. Pseudonymisointi on ehkä jonkin verran käytetty SLS:ssä ja SKS:ssä keruiden yhteydessä jonkin, mutta erittäin rajoitetusti. Ei voi sanoa, mutta se on kyllä erittäin rajoitetussa määrässä sitä on käytetty. Joo. Sitten täällä oli aineistojen luovutukseen liittyen, miten valtuutus perikunnalta pitäisi todentaa? No, periaatteessa tietysti, jos ajatellaan perikuntaa, niin siinähän on yleensä sitten perikunnasta joku henkilö, joka tekee sen käytännön luovutuksen, mutta sanotaan, että periaatteessa pitäisi olla sitten kyllä niin kuin, vaikkapa, että perikunnan kaikilta jäseniltä valtakirja, että hän on oikeutettu tekemään sen. Että nämähän on sitten, että jokainen organisaatio tavallaan miettii, että miten niin kuin tiukasti tätä noudattaa, mutta periaatteessa pitää olla sitten, että on oikeasti todennettu, että on oikeus luovuttaa ne tietyt oikeudet. Niin silloin se tarkoittaa, että jos siinä on niin kuin niitä oikeuksien omistajia on iso joukko, niin kaikiltahan se pitäisi saada. Nimenomaan juuri näin, sehän liittyy siihen omistuksen siirtymiseen, ja mä tiedän, että monissa CAM-organisaatioissa on aikaisemmin ei ole ollut hirveän tarkkoja tässä suhteessa, eli joku perikunnasta on tuonut materiaalia, ja sitä on iloisesti otettu vastaan ilman, että olisi tehty välttämättä edes luovutusasiakirjaa aikoinaan, tai sitten jos on tehty, niin vain yksi on allekirjoittanut, mutta tosiasiaan on se, että jos meillä on perikunta, niin kaikilla perikunnan osakkaillahan on omistaa sen, sehän on yhteisomistussuhde, ne omistaa sen yhdessä, että ei yksi voi lahjoittaa sitä ilman muiden lupaa. Ja siitä on välillä syntynytkin sitten ongelmia, ehkä ei itse lahjoituksesta tai luovutuksesta, mutta sitten jos on sovittu käyttöehdoista, niin ehkä ne muut perikunnan jäsenillä on ollut muita käsityksiä käyttöehdoista, että sen takia tässä kannattaa kyllä olla varovainen. Tähän liittyy myös se, että, mutta se ei liity tavallaan tähän tietosuoja-asiaan. Se liittyy myös nämä tekijänoikeudet, joka on toinen taso siinä, että siinä yhteydessä, kun saadaan materiaalia, jonka liittyy tekijänoikeuksia, niin jos CAM-organisaatio haluaa niitä jollain tavalla hyödyntää ja levittää tätä materiaalia, niin kannattaa sitäkin miettiä, että antaako ne oikeuden
esimerkiksi julkistaa tätä materiaalia netissä, koska ne on tullut todennäköisesti myös tekijänoikeuksien haltijoista. Ja se on aika monimutkainen vyyhti, joka ei, tämä paperi ei vastaa siihen kysymykseen, mutta sitäkin kannattaa pitää mielessä, kun ottaa materiaaleja vastaan. Noin. Sitten täällä on kaksi enää jäljellä. Eli onko laissa asetuksessa määritetty, mitä tietosuojalaki tarkoittaa historiallisella tutkimuksella ja tieteellisellä tutkimuksella? Jos mä vastaan siihen, siis tieteellinen tutkimus ei ole niin hirveän selkeästi määritelty. Se määritellään, mitä mä sanoisin, tai se on helpommin määriteltävissä. Historiallinen tutkimus on jotain lisää, sen lisää, jossa ei välttämättä toimita tiedeyhteisössä ja tiedeyhteisön normien mukaan esimerkiksi sukututkimus tai paikallishistoriallinen tutkimus tai vastaava tällainen niin kuin ihmisten oikeus omaan historiaan, liittyy tähän ihmisten oikeuteen tutkia omaa historiaan. Eli se on laajempi käsite ja sehän on hyvä asia, koska sehän tarkoittaa sitä, kun me mietitään, kun avataan materiaalia arkistoissa tai arkistoissa ja meillä on käyttöoikeuslomake, millä perusteella me annetaan. Sillähän pitää olla tietosuoja-asetuksen mukaan, mehän saadaan antaa materiaalia muille vaan, jos niillä on jonkinlainen peruste, jonka on todennettavissa, että millä perusteella me annetaan se. Ja tieteellinen tutkimus on aika helppo tavallaan, mutta se historiallinen tutkimus se avaa niin kuin just tämän aika laajan käyttäjäpiirin. Se on laillista antaa sukututkijoille, paikallishistorian tutkijoille. Sitten on kolmas, on sitten nämä sananvapauden piirissä, että journalistiseen käyttöön tai taiteelliseen käyttöön voi myös antaa materiaaleja. Ja se viimeinen on, ja sitä on kyllä myös mainittu tässä jossain kohtaa tässä meidän suosituksessa, on niin sanottu kotitalouskäyttö, eli yksinomaan yksityiseen käyttöön voi myös antaa materiaalia yksityiseen käyttöön. Se, joka ei jää tämän alueen ulkopuolelle, joka on ongelmallinen alue, on just se kaupallinen käyttö. Se on sama kuin kun oli tässä esille, että kun itse käytetään viestinnässä, niin tarvitaan lupaa. Mutta kyllä se, että jos joku tulee meidän arkistoon ja sanoo, että nyt me tarvitaan meidän mainoksen materiaalia, niin jos siellä on henkilötietoja mukaan, niin minä olisin erittäin varovainen siinä, että luovutettaisiin siihen tarkoitukseen materiaalia kaupalliseen käyttöön. Tämä on just se piiri, joka ei suoraan löydä tukea tästä. Eli silloin tarvitaan sitä suostumusta, sitä pitää olla yhteydessä siihen luovuttajan tai niihin henkilöihin, jotka ei syntyy siinä materiaalissa ennen kuin sitä ruvetaan luovuttamaan kaupalliseen käyttöön. No niin, sitten täällä oli yksi kysymys ja pari kommenttia jäljellä. Eli onko eroa poliittisella mielipiteellä ja poliittisella vakaumuksella? Hyvä kysymys. En tiedä vastausta oikeastaan. Todennäköisesti ei. Siellähän puhutaan paitsi poliittisesta, puhutaan myös uskonnollisesta tai filosofisesta vakaumuksesta, että siellä on elämänkatsomus, että se on kyllä aika laaja piiri tältäkin osin nämä erityiset henkilötiedot, että koko elämänkatsomus, mikä se on, maailmankuva, niin on tavallaan arkaluontoista tietoa, mikä on vähän hassu. No niin, sitten täällä on tosiaan vain kommentteja. Eli tuossa aikaisemmin oli erittäin tärkeä kommentti tiedotuksesta oman alan toimijoihin päin, jotta kulttuuriperintöaineistoja ei katoa kaatopaikoille sakkouhan pelossa. Erityisesti kysymys on aiheellinen kolmannen ja yksityisen sektorien osalta. Ja sitten kiitos hyvästä työstä. Yhdyn toiveeseen saada lomakepohjamalleja kokoelma-aineistoja varten. Kiitoksia. Meillä on vielä aikaa muutamalle kysymykselle, kommentille. Täällä edessäpäin oli pyydetty seuraava puheenvuoro. Joo, kiitos. Eli Petri Minkkinen, Museovirasto. Me itsellekin särähti korvaan tämä kysymys, että tieteellinen ja historiallinen tutkimus. Ja tietysti tieteellisähän tarkoittaa pääsääntöisesti luonnontieteellistä tavalla tai toisella. Jos se menee anglosaksisen mallin mukaisesti. Eikö tarkoita? Okei, selvä. Siis en puhutu siihen sen tarkemmin. Mutta tietysti tämä historiallinen sana on aika paha myös, koska mielestäni siinä ehkä se pitäisi paremmin
humanistinen, tai sitten niin kuin oli aikoinaan tapana niin kuin sanoa, jos olisi ollut tämä luonnontieteellinen, niin käyttää menneen maailman ilmaisu, että ei sosialistinen tyyppi, eli ei luonnontieteellinen. Mutta niin kuin se voisi olla humanistinen, koska onhan meillä paljon niin kuin, vaikka kielitieteilijöitä, vaikka monia muita, vaikka mä ymmärränkin, että se suuntautuu niin kuin historiaan, mutta se, että se jätetään tämän verran kuitenkin avoimeksi, auttaa vai mahdollisesti saattaa johtaa niin kuin arbitraariseen niin kuin myöntöoikeuden käyttöön, koska että jos sitten joku, joka ei ole nimenomaisesti historioitsija, niin voidaan ehkä jossakin yhteydessä sulkea sen ulkopuolelle. Jos mä kommentoin siis sitä, tätä käsitettä on laajemmin tulkittu just siinä asetuksessa. Tämä asetushan on rakennettu tällaisen EU-mallin mukaan, että siellä on paitsi itse asetusteksti, niin tässä on etulauseita, aika pitkä litania etulauseita, jossa on, niin kuin, on perusteluja ja tulkintoja, mitä tämä oikeasti tarkoittaa. Ja siinä on just tuotu esille just nämä nimenomaan se, että tämä historiallinen tutkimus on jotain laajempaa kuin tieteellinen historiallinen tutkimus mahtuu siihen tieteelliseen piiriin, mutta tämä historiallinen tutkimus on just tällaista laajojen kansalaispiirien tyyppistä sukututkimusta, paikallishistoriatutkimusta tai vastaavaa, että et sen voi lukea aika laajentavasti kyllä. Maija Ekosaari ja edustan tällä hetkellä pariakymmentä museoa, joten en rupea niitä luettelemaan. Kiitos hyvästä työstä minunkin puolestani. Ja kun mä pääsin ihan tämän selvityksen loppuun, niin mä huokasin, koska mä olin lukevinani sieltä niin, että älkää nyt lähtekö penkomaan niitä kymmeniä vuosien aikana keräämiänne aineistoja ja siivoon niitä hätäisesti. Et se työ, mikä henkilötietojen kanssa tehdään, niin koskee niitä aineistoja, joita me nyt kerätään. Tulkitsinko mä tämän oikein ja kuinka pitkään me saadaan niin kuin edetä tällä linjalla, että missä vaiheessa meillä pitäisi olla kaikki henkilötiedot noin lainausmerkeissä sit ihan järjestyksessä. Samoin kuin tässä puhuttiin tietojärjestelmien kehittämisestä ja siitä, että miten tietojärjestelmä mahdollistaa tiettyjä rajoituksia, niin minkä verran meillä on aikaa kehittää niitä järjestelmiä vai milloin niin kuin napsahtaa sit rotan loukku, että nyt poistakaas noin. No, mä voisin ihan itse lyhyesti, että varmaankin vanhojen aineistojen osalta niin se käyttöön saattaminen on semmoinen kohta, missä niin kuin, ei me voida ajatella niin, että kun ne on ennen asetuksen voimaantuloa, niin se ei koske niitä, näinhän se ei mene. Mutta että silloin kun niitä joku pyytää käyttöön, niin silloin me joudutaan tekemään niin kuin harkintaa siinä vaiheessa enemmän kuin uusien osalta, jossa me ollaan tehty se harkinta jo luovutusvaiheessa ja järjestelyvaiheessa. Että itse näkisin näin, että se asettaa niin kuin, se tekee enemmän töitä sitten siinä vaiheessa, kun joku asiakas pyytää sitten jotain vanhempia. Tai jos te teette näyttelyitä vanhoista, niin silloin te teette tietenkin siinä yhteydessä sitä harkintaa sitten. Mutta eihän se kaikkihan ymmärtää, että jos meillä on kilometritolkulla aineistoja vanhoja ja siellä on valtavasti henkilötietoja, niin eihän se, me voida hetkessä niitä kaikkia klierata tavallaan tämän uuden. Mutta että se käyttöön saattaminen on semmoinen luontainen vaihe, milloin siinä tehdään se riski. Arviointi. Onko Ismolla samansuuntainen näkemys? Joo, on. Ja jos ajattelet vaikkapa niitä erilaisia taustajärjestelmiä, niin eihän tuolla suosituksella ole tarkoitettu sitä, että nyt pitäisi kaikki organisaatiot kiireen vilkkaa laittaa niin kuin järjestelmät kuntoon ja kaikki homma seis siihen asti. Mutta just tämä, että sit jos joku hankkii uutta järjestelmää niin, tai kehittää sitä, niin nämä asiat mietittäisiin. Ja nimenomaan mitä Juha sanoi, että kun me annetaan niitä aineistoja, joita on kerätty 100 tai 150 tai 5 vuotta, niin siinä mietitään nämä, mutta että ei semmoista, että me mentäisiin nyt esimerkiksi vaikka, no sanotaan, että vaikka museovirastossa, mitä me ei ruveta tekemään, että me ruvetaan käymään kaikki meidän miljoonat
niin kuin aineistot läpi ja miettimään, että onko siellä joukossa niitä niin kuin erityisiä niin kuin henkilötietoja, mikä on täysin mahdoton tehtävä, ja tämä samahan varmaan on ihan samalla. Että vähän se niin kuin tapauskohtaisesti, sit kun mietitään niiden julkaisua tai niin kuin käytettäväksi saattamista muutenkin tai muuta käyttöä, niin siinä ehkä sitten pikkasen mietitään tarkemmin, että mistä on kysymys, mutta semmoista, että niin kuin kaiken henkilötiedon perkaamista sieltä niin kuin meidän kokoelmista, niin eihän se ole realistista, mutta että niin kuin tässä toiminnassa, mitä nyt jatkossa tehdään, niin mietitään nämä meidän yleiset periaatteet ja yritetään noudattaa sit niitä, niin siinä on ehkä se tavoite. Jos mä vielä lisään, niin tässähän on vielä se taso, että nämä kokoelmat itsessäänhän voi olla osa kulttuuriperintöä. Eli vaikka sanotaan, meillä on joku vanha kokoelma, jossa on rekisteröity jotain ryhmää ja siihen liittyviä tietoja, jotka ei nykylainsäädännön ja nykymaailman puitteissa olisi sallittua, mutta se kuvastaa sitä omaa aikaansa myös se kokoelma. Se tarkoittaa myös, että nämä tiedot sinänsä ei niitä myöskään saa välttämättä tarvitse seulaa poistaa sieltä. Mutta kysymys tulee just nimenomaan siinä, että missä vaiheessa otetaan käyttöön tai avataan esimerkiksi just avataan verkossa tämän tyyppisiä tietoja, niin siinä kannattaa olla erittäin varovainen. Ja niin kuin on hyvin tärkeää muistaa se, että siellä hallintovaliokunnan mietinnössähän tulee ilmi se, että tavoite ei ole tiukentaa oikeuskäytäntöä. Mutta, ja myöskin sitä kauttahan se sitten on nimenomaan niin, että meillä ei ole nyt niin kuin velvollisuutta lähteä taannehtivasti seulomaan meidän koko aineistoa. Ja että se lähtökohta on siinä, että meillä on oikeus säilyttää henkilötietoa, kun me teemme sen oikeista syistä, sen tarveharkinnan perusteella. Ja kun ne kokoelmat on kertyneet aikansa lapsina, niin se, että me mentäisiin niitä jälkikäteen, niin kuin Juunas sanoi, niin purkamaan tai uudelleen järjestämään tai seulomaan, niin eihän ne ole enää sen jälkeen käytettävissä. Sieltähän yhteydet katoo. Ja että ei siinä ole sit, että se ei ole enää sit oikeasuhtaista. Ja se hajottaa ne kokoelmat. Sieltä se kulttuuriperintö sitten katoaa. Mutta se vaan tarkoittaa sitä, että kaikki se, mitä me nyt tehdään tämän uuden lainsäädännön aikana, niin meidän pitää ajatella se meidän toiminta ihan toisella tavalla sen uuden lainsäädännön asettamien ehtojen mukaisesti ja olla paljon enemmän itsetietoisia siinä kohtaa, että miten me sitä henkilötietoa sekä sitä aikaisemmin kertynyttä että sitä nyt kertyvää käsitellään ja miten me tuodaan sitä sekä siellä tutkijasaleissa että verkossa niin esille. Mä voisin vielä tuohon vähän lisätä, että eihän nämä henkilötiedot jatkossakaan mikään mörkö ole, että jos ajatellaan meidän kaikkien tehtävää, niin vaikka niissä olisi mitä niin kuin henkilötietoja, niin nehän voi olla todella tärkeitä. Että kyllä meidän täytyy niin kuin miettiä sitä, että onko sillä niin kuin sitä kulttuuriperintöarvoa tai tutkimuksellista arvoa, että vaikka me ei nyt 100 vuoteen sitä voitaisiin julkaista, niin se voi olla todella tärkeä säilyttää. Ja tässä tulee just nämä niin kuin vaikka yksittäiset toimijat, joilla ei ole sitä mahdollisuutta, että meillä niin kuin useimmilla on kuitenkin nämä käytännöt, ja jos ei ole, niin laitetaan ne kuntoon, niin jatkossakin säilytetään sitä niin kuin henkilötietoja meidän kokoelmissa, se on meidän keskeinen niin kuin tehtävä, ja sitten sen mukaan, mikä on niin kuin meidän määrittelemien käytännössä tämän lain pohjalta mahdollista, niin saatetaan niitä käytettäväksi, ja eikä myöskään ruveta sitä, että me ruvettaisiin niin kuin itsesensuuria tekemään ja poistamaan sieltä meidän olemassa olevista kokoelmista niitä jotain henkilötietoja, jotka me nyt koetaan ehkä, että onko se niin kuin tarpeellista, niin siinä kyllä kannattaa miettiä tosi tarkkaan, että jos nyt tuntuu, että se ei ole tarpeellista, niin 10 vuoden kuluttua voi harmittaa tosi paljon, jos poistettiin, ja se olisikin silloin ollut tutkimukselle tosi tärkeä. Mutta tämähän on sitä meidän niin kuin normaali perustyötä. Tuohon Ismon puheenvuoroon on varmaan hyvä lopettaa tämä seminaari, kello on 12. Me varmasti mietimme tämän suosituksen seuraavaa versiopäivitystä. Otamme huomioon nämä toiveet näistä lomakkeista tai ainakin tietyistä lausekkeista, joiden pohjalta sitten niitä lomakkeita voidaan tehdä. Mutta itse nyt tässä tämän tilaisuuden perusteella näkisin, että varmaan
on tarpeen myöskin kaikkien meidän jakaa sitten näitä kokemuksia jatkossakin, että miten me olemme alkaneet soveltaa näitä asioita sitten siihen meidän käytännön toimintaan, ja voidaan miettiä, että jos joku keskustelutilaisuus tai seminaari esimerkiksi vuoden päästä, jolloin kokemuksia on jo alkanut tulla ja sitten voitaisiin jakaa niitä omia kokemuksia, niin sekin voisi ehkä olla ihan hyvä idea. Mutta kiitokset paikalla oleville, kiitokset etäyhteyden päässä oleville ja jatketaan tästä. Kiitos.